No niin, pyydän edustajia paikoilleen. Ja pikkuhiljaa hiljentymään. Täysistunto alkaa, plenum in leds. Loman pyyntöjä. Pyydän kunnioittomasti vapautusta kirkolliskokouksen työskentelystä 10.11.2023 kello 10 alkaen presidentti Ahtisaari hautajaisten osallistumiseen Marja Heltelä. Myönnetään Pevilias. Seuraa nimen huuto, nam uprup, notaari toteaa läsnäolijat. Helpottaa työtäni, jos edustajat saapuvat ajoissa paikalle. Poissa Bortta, piispa Laajasalo, edustaja Ahonen, edustaja Ketonen, edustaja Ketonen on paikalla, korjaan. Edustaja Kaunisto. Edustaja Ahonen saapui juuri. Mennään näillä ja korjataan tarvittaessa. No niin, täsmällisyyttä toivotaan, mutta todetaan. No niin, tässä istunnossa pidämme myöskin kyselytunnin ja kirkkohallituksen jäsenistä paikalla ovat Mäki, Sarjola, Kemppainen, Kantola, Westerlund, menikö oikein? Kaikki tuli hyvä kirjataan. Sitten siirrymme päiväjärjestykseen kohtaan 2, seurakuntien rooli kiusaamisen vastaisessa työssä, för samlingars roll i arbetet mot mobbingin. Tämä on hallintovaliokunnan mietintö 4, ja siinä on yksi ponsi. Ja voimme varmaan tässä työjärjestyksen 40 pykälän toisen momentin mukaisesti yhdistää yleiskeskustelun ja yksityiskohtaisen keskustelun. Avaan yleiskeskustelun, ja ilmeisesti ensimmäisen puheenvuoron käyttää hallintovaliokunnan varapuheenjohtaja Ketonen, joka menee juuri painamaan nappia saadakseen puheenvuoron. Ja tulee nyt sitten pitämään ensimmäisen puheenvuoron. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat. Seurakuntien rooli kiusaamisen vastaisessa työssä. Aloitteen sai hallintovaliokunta työpöydälleen. Hallintovaliokunta on kuullut asiantuntijana kirkkoneuvos Petri Määttää, lasten ja nuorten keskuksen toiminnanjohtaja Mikko Mäkelää sekä kirkkohallituksen toiminnallisen osaston asiantuntijoita Liisa Välilää ja Sirpa Syrjää. Kiusaaminen on ikivanha ilmiö. Sitä voidaan kuitenkin estää ja ehkäistä. Aloitteessa pyydetään, että kirkkohallitus laatisi ohjeistuksen kiusaamisen ehkäisemiseksi seurakuntien toiminnassa. Toiseksi kehottaisi seurakuntia aktiivisesti tuomaan esille, että seurakunta on turvallinen kiusaamisesta vapaa vyöhyke. Ja kolmanneksi kehottamaan seurakuntia työssään pohtimaan ja toteuttamaan, miten erilaisin tavoin ne voisivat olla avuksi kiusaamisen uhriksi joutuneille. Kirkon arvoihin kuuluvat erottamattomasti lähimmäisen rakastaminen ja hänen kunnioittava kohtaamisensa ja kohtelunsa. Missä näitä arvoja rikotaan kiusaamalla lähimmäistä, tarvitaan toimenpiteitä.
ennaltaehkäisevät toimet ovat keskeisiä. Hallintovaliokunta toteaa, että yhteiskunnassa, myös kirkossa, on viime aikoina pidetty laajasti esillä kiusaamisen vastaista työtä ja aihepiiriä koskevaa aineistoa on laajalti olemassa. Kirkolliskokous on 8.11.22 hyväksynyt yleisvaliokunnan mietinnön 2/22 seksuaalisen häirinnän vastaisten toimien vahvistamisesta kirkossa. Tähän liittyvät toimenpiteet soveltuvat luonteeltaan yleisemminkin kiusaamisen vastaiseen työhön. Lisäksi kirkkohallitukseen on perustettu maaliskuussa 2021 työryhmä edistämään tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta kirkon työyhteisöissä ja toiminnassa. Työturvallisuuskeskus on vastikään julkaissut hyvän käytöksen oppaan seurakunnan toimielimiä varten. Kirkon pääsopijapuolet ovat puolestaan antaneet vuonna 2018 suosituksen epäasiallista kohtelua ja häirintää ehkäisevistä toimenpiteistä työpaikalla. Kirkkohallituksessa on valmisteltu laaja turvallinen seurakunta-niminen ohjeistus vuonna 2019. Ohjeistuksen tavoitteena on seurakuntalaisten ja työyhteisön kokonaisvaltainen turvallisuus, tasa-arvo ja yhdenvertaisuus. Kirkkohallituksessa tuotetaan kirkkohallituksen verkkosivuille mahdollisimman helppokäyttöistä ja laajasti löydettävissä olevaa aineistoa turvallinen seurakunta asiakirjan pohjalta. Tässä aineistossa tuodaan esille muun muassa seuraavia näkökohtia. Määritellään, mitä kiusaaminen on ja miten toimitaan kiusaamistilanteissa. Ohjaajien ja työntekijöiden kouluttaminen on tärkeää, jotta voidaan oppia tunnistamaan kiusaamistilanteita ja puuttumaan näihin tilanteisiin ammatillisella otteella. Kaavamaiset ja autoritäärisesti määrätyt rangaistukset eivät yleensä auta. Ja sitten myös ajatus, kukaan ei ole syntynyt kiusaajaksi. Kiusaajakin on Jumalan silmäterä. Kiusaajat tarvitsevat apua. Kirkko on hengellinen yhteisö, jolloin sen piirissä on tärkeää tunnistaa erilaiset kiusaamisen muodot, mukaan lukien uskonnollisiin asioihin kytkeytyvä kiusaaminen. Hallintovaliokunnan mielestä uutta erillistä ohjeistusta kiusaamisen vastaisesta työstä ei tässä tilanteessa ole tarkoituksenmukaista laatia. Kiusaamisen vastainen työ tulee erityisesti ottaa huomioon turvallinen seurakunta asiakirjan päivitystyössä. Päivitystyössä tulee syventää kirkon työntekijöiden osaamista kiusaamisen tunnistamisessa, ehkäisemisessä ja siihen puuttumisessa. Tavoitteena on se, että seurakunnat käyttävät aktiivisesti tätä asiakirjaa. Kiusaamiselle on oltava nollatoleranssi ja siihen on aina puututtava. Hallintovaliokunnan esitys on, että kirkolliskokous antaisi kirkkohallituksen tehtäväksi ottaa huomioon tässä mietinnössä todetut näkökohdat turvallinen seurakunta asiakirjan päivitystyössä. Keskustelu jatkuu, edustaja Ahonen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat, hyvät kristityt. Valiokunta on tehnyt ahkeraa ja arvokasta työtä käydessään asiaa läpi. Tämä laaja myönteisen vastaanoton saanut aloite ennen kaikkea nostaa vakavan tärkeän asian esille.
On tärkeää, että asiaan puututaan. Ajattelen niin, että jos tällä menettelyllä, mikä mielestäni on perusteltu, vastaus oli hyvä, että kirkkohallitus tulee ottamaan huomioon turvallinen seurakunta asiakirjatyössä kiusaamisen vastaisen työn keskeisenä teemana, varmasti oivallinen keino. Tämän aloitteen ponsiosan tärkein tehtävä ei ollut muotoilla juuri tarkalleen niitä keinoja, millä tätä tärkeää työtä tehdään. Eli toimitaan kiusaamista vastaan, ehkäistään kiusaamista. Toimitaan sen puolesta, että seurakunta ja kirkko, vaikka tiedämme, että kaikkialla missä on ihmisiä, niin tehdään myöskin pahaa. Ja näin ollen varmasti on niin, että seurakuntakaan ei tietenkään, ja seurakunnat ole paikkoja, missä kiusaamista ei olisi, mutta se ei tarkoita, etteikö tätä voitaisi vähentää, etteikö tätä voitaisiin ehkäistä, etteikö kiusaamista vastaan, juuri kuten edellinen puhuja valiokunnan puolesta toi esille, etteikö tulisi olla nolla toleranssia kiusaamista vastaan. Itse uskon, että voimme kaikki tehdä työtä sen puolesta valiokunnan viitottamalla työllä siihen suuntaan, että jos on nuori tai aikuinen, kiusaaminenhan ei valitettavasti rajoitu vain kouluihin, ei vain lapsia ja nuoria, vaikka siellä se ehkä on jotenkin näkyvintä ja pahimmillaan ehkä kaikkein julmimpia muotoja saavaa, niin kiusaamista kohdistuu se sitten lapsiin tai nuoriin tai aikuisiin, minkä tahansa ikäisiin, että seurakunta on sellainen tila, jossa kokee, että tulee hyväksytyksi sellaisena kuin on, kokee, että on tällainen turvasatama. Että vaikkapa sellainen lapsi tai nuori, joka olisi valitettavasti koulussa tai jossain yhteisössä kiusattu, syrjitty, jopa kouluväkivallan uhri, tai sitten työpaikka kiusattu, tai jossakin muulla tavalla syrjitty, kiusattu, voisi kokea, että seurakunta on paikka, johon on turvallista tulla. Että täällä välitetään, täällä hyväksytään. Ja nähdäkseni tämä valiokunnan mietintö antaa oivan polun edetä kohti tätä työtä. Eli tähän tärkeään asiaan tulee kiinnittää huomiota, se tulee puhua, eikä tule turtua siihen, että kyse on vaikka, kukaan ei voi kiistää, etteikö kyse olisi ikivanhasta ilmiöstä. Niin kauan kuin on ollut ihmisiä, on ollut pahantekoa. Mutta että kuten valiokunnan vastauksen tuoja toi myöskin sen esille, kiusaajatkin ovat ihmisiä. Monesti se, että itse joutuu tällaisen käytöksen uhriksi, niin saa sitten aikaan, että itse käyttäytyy pahasti muita kohtaan. Tärkeää työtä. Tällä polulla on hyvä mennä eteenpäin. Oikein paljon kiitoksia valiokunnalle tärkeästä työstä ja kiitoksia aloitteen allekirjoittaneille ja tätä tärkeää työtä tukeneille. Kiitos puheenjohtaja. Vastauspuheenvuoro kirkkoneuvos Määttä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokouksen jäsenet. Tällä kohtaa on ilo ilmoittaa se, että turvallinen seurakunta-asiakirja on päivitetty kevään ja kesän 2023 aikana, ja se on siirtynyt tuonne netin puolelle, eli erillistä turvallinen seurakunta-asiakirjaa ei enää julkaista, vaan pyrkimys on se, että tuota turvallinen asiakirjasivustoa päivitetään sitä mukaan, kun saamme uutta ohjeistusta. Ja voisi sanoa, että tämän aloitteen johdosta siellä oleva henkinen ja sosiaalisesti turvallinen seurakunta sisältää kiusaamisen ennaltaehkäisen ja puuttumisen, joten se on tähän päivitykseen tuonut hyvää materiaalia ja hyvää ajattelua myös toiminnallisella osastolla. Piispa Hintikka. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos kirkkoneuvos Määtälle siitä tiedosta, että turvallisen seurakunnan tai sen asiakirjan materiaalin sijainti netissä on korjattu. Kuitenkin toivoisin vielä, että kirkkohallituksessa kiinnitettäisiin huomiota sellaiseen asiaan, että jos ihminen etsii työkaluja ja tietoa siitä, miten kiusaamisen vastaista työtä tehdään kirkossa ja minkälaista materiaalia on, hänen täytyy tietää, että se on sijoitettu nimenomaan turvallinen seurakunta -nimisen otsikon alle. Jos laittaa vain yleisen haun Googleen esimerkiksi kiusaamisen vastainen työ kirkossa, niin tie ei todellakaan päädy sinne turvalliseen seurakuntaan. Toivoisin, että se löytämistä autettaisiin jollakin tavalla niin, että asiasta vähemmän tietävä päätyisi sen materiaalin pariin,
netissä helpommin. Halutaanko vielä käyttää puheenvuoroja? Puheenvuoroja ei. Anteeksi, edustaja Parkkila. Arvoisa puheenjohtaja, jatkan tällä kiitosten linjalla. Eli tässä yhteydessä voi todeta, että tämä aloite sai aikaan hallintovaliokunnassa hyvin laajan perusteellisen keskustelun, hyvän keskustelun, ja aivan erityisesti lämmin kiitos aloitteen ensimmäiselle allekirjoittajalle edustaja Ahoselle. Asia on tärkeä ja se on saanut ansaitsemansa huomiota. Kiitos. Vastauspuheenvuoro, kirkkoneuvos Määttä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokouksen jäsenet. Tein Google-haun kiusaamisen vastainen työ seurakunnassa, ja se kyllä tänä päivänä johtaa suoraan tuonne turvallinen seurakunta materiaalia, sieltä kiusaaminen, ennaltaehkäisy ja puuttuminen. Eli tässä on tapahtunut kanssa muutos. Voin iloiten ilmoittaa, että muutos on nopeampi kuin uskommekaan välillä. Pispa Intikka. Tein itse saman Google-haun noin 30 sekuntia ennen puheenvuoroa, niin ehkä edistys hitaammin tavoittaa Espoon hiippakunnan tuomiokapitulin viestintävälineet. Kiitos tästä tiedosta. No niin, ehkä tässä nähdään, miten kirkkohallitus on ajan tasalla kuitenkin. Hyvä, halutaanko vielä käyttää puheenvuoroja? Ja halutaan. Edustaja Länsman. Joo, hyvä kirkolliskokousten edustaja. Saamelaisten, onko mä se, näin, Okei. Saamelaisedustajana koen, että minun on sanottava se, että kirkon luottamushenkilöillä ja kirkon työntekijöillä pitäisi olla enemmän tietoa saamelaisasioista. Ja pitäisi olla jonkunlaisia informaatiota tai vihkosta tai jonkunlaista tietoutta saamelaiskulttuurista ja myöskin saamelaiskielistä ja myöskin erilaisista käytäntöistä, mitä meillä on käytänteistä. Pitäisi olla semmoista saamelaisilla turvallinen plus, mikä se on suomeksi, niin turvallinen paikka kaikilla seurakunnan saamelaistyöntekijöillä. Sitä halusin vaan sanoa, kiitos. No niin, vieläkö tulee puheenvuoroja? Ellei, niin keskustelu on päättynyt. Diskussionen ei avslutat. Ja hallintovaliokunnan esitys, että kirkolliskokous antaa kirkkohallitukselle tehtäväksi ottaa huomioon mietinnössä todetut näkökohdat turvallinen seurakunta-asiakirjan päivitystyössä. Esitys on hyväksytty ja asia on loppuun käsitelty. Seuraavaksi tullaan kirkkoneuvos Kääriäisen suulliseen ilmoitukseen numero 3/2023 kirkolliskokoukselle, joka käsittelee Euroopan kirkkojen konferenssin yleiskokousta Tallinnassa, joka siis on pidetty 14.–20.6.2023. Ja tässähän on siis kysymys ilmoitusasia, joka tullaan sitten merkitsemään tiedoksi, mutta sen ympärillä voi käydä keskustelua ja esittää kysymyksiä. Kirkkoneuvos Kääriäinen, niin ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat. Euroopan kirkkojen konferenssin yleiskokous järjestettiin kesäkuussa Tallinnassa. Euroopan kirkkojen konferenssi on vuonna 1959 perustettu Euroopan ortodoksisten, anglikaanisten ja protestanttisten kirkkojen ekumeninen yhteistyöelin, jolla on 115 jäsenkirkkoa ja noin 40 kumppanuusorganisaatiota. Euroopan kirkkojen konferenssi on yksi 7 alueellisesta kirkkojen konferenssista maailmassa. Ja yleiskokous on sen ylin päättävä elin.
Kylmän sodan vuosina Euroopan kirkkojen konferenssilla oli tärkeä rooli siltana rautaisiripun takana oleville kirkoille. Yleiskokouksen teemana oli Under God's Blessing, Shaping the Future. Yleisteema loi pohjaa Euroopan kirkkojen konferenssin tulevaisuuden painopisteiden pohdinnalle. Organisaation pääsihteerinä toimii tanskalainen Jörgen Skov Sørensen. Loppukesästä hän kuitenkin ilmoitti jättävänsä tehtävän vuoden 2024 alusta. Hän oli keskeisesti valmistelemassa uudistuksia organisaation toiminnassa. Perinteisesti Euroopan kirkkojen konferenssilla on ollut useita työalueita. Yleiskokous antoi tukensa organisaation hallituksen linjaamalle uudistukselle, jonka mukaan organisaatio keskittyy jatkossa vaikuttamistoimintaan ja julkiseen teologiaan. Yleiskokouksessa kuitenkin tuotiin esiin huoli Euroopan kirkkojen konferenssin aiemmin monipuolisen asiantuntemuksen kaventumisesta. Tämä korostui erityisesti koskien siirtolaisuuskysymyksiä ja samalla Euroopan kirkkojen konferenssin suhdetta Euroopan kirkkojen siirtolaisuuskomissioon. Vaikuttamistoimintaa pidettiin keskeisenä, mutta samalla korostettiin, ettei siinä tule keskittyä ainoastaan EU-instituutioihin, vaan huomioida myös muut eurooppalaiset instituutiot, erityisesti Strasbourgissa. Yleiskokoukseen valmistauduttiin ekumeenisesti, ja ekumeninen yhteistyö toimi hyvin myös yleiskokouksen aikana. Suomesta mukana oli kirkkomme edustajien lisäksi ortodokseja ja metodisteja. Suomen ekumeninen neuvosto on yksi Euroopan kirkkojen konferenssin kumppanuusorganisaatioista. Stuerttina toimiminen yleiskokouksessa on nuorille erinomainen tapa tutustua ekumenisen organisaation toimintaan ja samalla kohdata sisaria ja veljiä eri tunnustuskunnista. Yleiskokouksen jumalanpalveluselämä oli valmisteltu ja toteutettu ekumeenisesti. Sitä laatimaan oli asetettu komitea, jossa olivat edustettuina niin Viron luterilainen ja ortodoksinen kirkko kuin muualta Euroopasta protestanttisia ja ortodoksisia kirkkoja. Komitea oli valmistellut nelikielisen vihkon avausjumalan palveluksineen sekä päivittäisine rukoushetkineen ja laulukokoelmineen. Päivittäiset rukoushetket olivat ekumenisia siten, että lukijoita ja rukousten lausujia oli eri kirkoista. Sen sijaan iltarukoukset noudattivat eri traditioita, ortodoksinen, protestanttinen, anglikaaninen ja armeenialainen. Yleiskokouksessa pohdittiin kristillisen uskon merkitystä maanosan yhteiskunnissa. Keskeisellä sijalla oli kirkkojen roolin tarkastelu pyrittäessä oikeudenmukaiseen rauhaan Ukrainassa, vastattaessa ilmastokatastrofiin ja siirtolaisuuden kysymyksiin sekä yhdistettäessä voimia kristillisyyden esiin tuomiseksi maallistuvassa Euroopassa. Valko-venäläinen demokratia-aktivisti Svjatlana Tsihanovskaja antoi kasvot sikäläistä diktatuuria vastustavalle liikkeelle. Vuoden 2020 rauhanomaisessa vallankumouksessa Valko-Venäjä näytti jo kulkevan kohti uutta demokraattisempaa vaihetta, mutta liike tukahdutettiin väkivaltaisesti. Rauhanomaisella vallankumouksella oli naisten kasvot, ja monet heistä ovat aktiivisia kristittyjä. Tunnettu saksalainen sosiologi Hartmut Rosa puhui Euroopan sosiologisesta kontekstista. Aiempi Canterburyn arkkipiispa Rowan Williams pohti puheessaan teologian roolia kirkkojen yhteiskunnallisessa toiminnassa. Ekumeninen patriarkka Bartolomeus nosti esiin niin sanotun uuden ekumenian, jossa luodaan uudenlaisia liittoumia kirkkojen välille perinteisten arvojen pohjalta. Tällaisessa liittoajattelussa Venäjän ortodoksinen kirkko
nähdään usein hengellisenä johtajana. Patriarkka Bartolomeus näki tällaisen ajattelun lopulta antiekumeenisena jakautumisen ja tuhon voimana. Se tulee hänen mukaansa esiin Venäjän brutaalissa hyökkäyksessä Ukrainaa vastaan, jumalatonta ja sekulaaria länttä vastaan. Uusi ekumenia lietsoo polarisaatiota kulttuurisodassa, toisin kuin ekumenisessa liikkeessä, jossa vuosisatojen jakautumisen ja epäluulon jälkeen todettiin, että usko Jeesukseen Kristukseen riittää perustaksi dialogiin. Ukrainan tilanne oli monin tavoin esillä yleiskokouksessa. Uutena hankkeena esiteltiin rauhan polku, Pathways to Peace, jonka tavoitteena on tukea kirkkojen roolia rauhan rakentamisessa Ukrainaan. Ukrainan ortodoksinen kirkko hyväksyttiin Euroopan kirkkojen konferenssin jäseneksi. Keskeinen osa yleiskokoustyöskentelyä olivat komiteat. Niissä valmisteltiin päätösesityksiä samaan tapaan kuin valiokunnissa täällä kirkolliskokouksessa. Kirkollemme oli tärkeää saada jäsenmaksujen määräytymisperusteet oikeudenmukaisemmiksi. Kokonaisuutena Euroopan kirkkojen konferenssin taloustilanne on kuitenkin haastava. Euroopan kirkkojen konferenssi sai uuden johdon seuraavan 5 vuoden päästä pidettävään yleiskokoukseen asti. Tunnustuskuntien välisen rotaation mukaisesti presidentti valittiin ortodoksisesta kirkosta ja valmistellun ehdotuksen mukaisesti tehtävää valittiin arkkipiispa Nikitas ekumenisesta patriarkaatista. Varapresidenteiksi valittiin piispa Dagmar Winter Englannin kirkosta ja Saksan evankelisen kirkon ulkomaantyön johtaja Frank Kopania. Hallitukseen valittiin kirkkomme ehdokas professori Pamela Slotte, joka on ollut aktiivisesti mukana Euroopan kirkkojen konferenssin ihmisoikeustyöskentelyssä. Lisäksi hallitukseen valittiin Suomen ortodoksisesta kirkosta projektikoordinaattori Maria Moundraki. Hänen valintansa on kirkollemme mainio bonus, sillä Maria työskentelee parhaillaan kirkkohallituksen ulkoasian osastolla lähetyskumppanuusneuvottelujen projektikoordinaattori. Kokonaisuutena yleiskokous oli hyvin valmisteltu ja toteutettu. Uudella hallituksella on kuitenkin haasteellinen työ luotsata organisaatiota eteenpäin niukkenevilla resursseilla vaikeassa toimintaympäristössä. Kiitoksia. Nyt on mahdollisuus käyttää puheenvuoroja ja kysyä tai keskustella. Edustaja Pesonen. Ei ihan lyhyt kysymys, vaan yksityiskohdasta. Siis joissakin muissa ekumenisissa organisaatioissa Venäjän ortodoksinen kirkko on jättäytynyt pois tai jätetty. Mikä on tilanne nyt tämän kekin suhteen? Venäjän ortodoksinen kirkko on jäädyttänyt suhteensa suspendit jo 90-luvulla. Sellaista pientä vilahdusta oli näkyvissä edellisessä yleiskokouksessa Serbiassa. Siellä oli yksi senioriedustaja, siis ekumenian senioriedustaja Venäjän ortodoksista kirkosta, mutta nyt ei kyllä näkynyt, että kyllä yhteydet Euroopan kirkkojen konferenssiin on käytännössä poikki. Edustaja Kippo. Mainitsitte tuossa kirkkoneuvos Kääriäinen puheessanne, että tai esittelyssänne, että kirkoilla oli merkittävä rooli rautaesiripun aikana. Ja meillä on ehkä Suomesta vähän erilainen kuva Suomen kirkon roolista silloin rautaesiripun aikana. Täällä ei juurikaan löytynyt ymmärrystä esimerkiksi Richard Wurmbrandille kirkon tiloja saadakseen. Ja enemmän oli kai niin, että yksityiset ja herätysliikkeet hoitivat yhteyksiä ja muun muassa raamattujen vientiä, vaikka se varmaan oli lailla kiellettyä siellä vastaanottavissa maissa, niin näihin rautaesiripun takaisiin maihin, että mihin perustuu tämä ja
onko tutkittu sitä, että mikä oli Suomen kirkon rooli nimenomaan rautaesiripun aikana yhteyksissä tuonne itään? Joo, tosiaan niin Euroopan kirkkojen konferenssi, kun se perustettiin, ensimmäinen kokous itse asiassa jouduttiin pitämään laivalla, jotta sinne oli mahdollista, niin kuin neutraalilla maaperällä, jotta sinne oli mahdollista saada eri sosialistimaista kirkkojen edustajia. Ja tuohon aikaan tällaiset ekumeniset kokoukset oli oikeastaan tällaisia harvinaisia kohtaamispaikkoja käytännössä niin kuin usein vainotuille kristityille. Totta kai ne yhteiskunnat sitten omalla tavallaan pyrki kontrolloimaan näitä edustajia, joita sinne tuli. Ja meidän kirkko oli alusta alkaen tässä organisaatiossa aktiivinen. Toki sitten yhtenä spesiaaliyhteytenähän meillä oli vuodesta 70 lähtien kahdenvälinen dialogi Venäjän ortodoksisen kirkon kanssa. Ja se oli yhdenlainen ikkuna meille tietysti siihen Neuvostoliiton todellisuuteen. Totta kai silloin täytyy tietää se, että mitä meille kerrotaan, mitä meille ei kerrota. Ja samalla se oli toki myös sitten yhdenlainen ikkuna Venäjän ortodoksikirkon edustajille taas siihen, että minkälainen todellisuus meillä täällä on. Ja noin kauttaaltaan, niin silloin kylmän sodan aikana meidän kirkko tuki tätä Euroopan kirkkojen konferenssia varsin merkittävällä tavalla myöskin taloudellisesti jotenkin nähtiin, että meillä tässä rajamaana, rautaesiripun rajamaana on niin kuin erityinen ikään kuin velvollisuus osallistua aktiivisesti tämän organisaation toimintaan. Ombud Stefansson. Puheenjohtaja, arvoisat delegaatit, kiitos paljon hyvästä raportista ja mehän saadaan vielä yksi raportti ymmärtääkseni. Olen iloinen, että näitä esitetään kirkolliskokouksessa. Meille on tärkeää kuulla, miten Suomi on, meidän kirkko on vuorovaikutuksessa kansainvälisesti. Voisin kysyä tämän myös seuraavan yhteenveton jälkeen, mutta kysyn nyt, kun Suomelle on tärkeä kirkkojen maailmanneuvosto, luterilainen maailmanliitto ja KEK, Euroopan kirkkojen konferenssi, ja nyt kerroit näistä tavoitteista. Minun kysymykseni on aina, että onko työnjako näiden verkostojen välillä selvä, koska aika monesti samat asiat käsitellään eri verkostoissa. Ja nyt kun puhutaan tehokkuudesta, niin onko tässä päällekkäisyyksiä? Käsitelläänkö oikeat asiat oikeassa verkostoissa ja keskustellaanko Suomessa riittävästi, että mitä me toivotaan, että eri verkostot käsittelee? Eli joskus minusta tuntuu, että näiden välillä on aika paljon päällekkäisyyksiä. Tässä Euroopan kirkkojen konferenssin uudistuksissa, jossa siis tehtiin sellainen ratkaisu, että keskitytään kahteen asiaan, julkiseen teologiaan ja sitten vaikuttamistoimintaan, ja muun muassa jätetään nämä kirkkojen väliset ekumeniset dialogit pois, niin siinä taustaajatuksena oli se, että kun paljon samaa jäsenpohjaa on kirkkojen maailmanneuvostossa, se on laajempi toimija, niin nämä ekumeniset dialogit kuuluu sille. Mutta varmaan se alue, jossa tätä koordinoinnin ja kehittämisen varaa on, niin on juuri tämä vaikuttamistoiminta. Ja tietysti niin kuin meidän mantereella niin sekä EU-instituutioihin että muihin eurooppalaisiin instituutioihin. Toki sitten sekä kirkkojen maailmanneuvosto että luterilainen maailmanliitto, ne on globaaleja toimijoita, mutta niissä on kuitenkin varsin paljon sitten eurooppalaisia jäsenkirkkoja mukana. Niin tämä on varmaan yksi semmoinen kehittämisen alue, joka meillä on. Ja nyt sitten kuten kohta seuraavassa esityksessä tulee esille, niin nyt meillä on yksi avain pelaaja siellä luterilaisessa maailmanliitossa ajatellen juuri tämän vaikuttamistoiminnan koordinaatiota. Halutaanko vielä käyttää puheenvuoroja? Puheenvuoroja ei tule. Keskustelu on päättynyt. Diskussionen avslutat ja merkitään kirkkoneuvos Kääriäisen
ilmoitustiedoksi, merkitään anteeknassa. Ja sitten kirkkoneuvos jatkaa seuraavalla suullisella ilmoituksella, joka koskee Luterilaisen maailmanliiton yleiskokousta Krakovassa 13.–19.9.2003. Olepa hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat. Tosiaan näitä tulee tällaiseen vähän tiheään tahtiin. Viime syksynähän oli kirkkojen maailmanneuvoston yleiskokouksesta vastaavanlainen ilmoitus, mutta silloin lupasin, että nyt sitten syksyllä tulee kahdesta, kun nämä yleiskokoukset sattu niin lähekkäin toisiaan. Luterilaisen maailmanliiton 13. yleiskokous järjestettiin Puolassa Krakovassa syyskuussa. Yleiskokous on Luterilaisen maailmanliiton ylin päättävä elin ja se kokoontuu 6-7 vuoden välein. Edellinen yleiskokous järjestettiin reformaation merkkivuonna 2017 Namibiassa. Luterilainen maailmanliitto on luterilaisten kirkkojen kommunio, johon kuuluu 150 jäsenkirkkoa 99 maasta. Varsinaista yleiskokousta edelsi joukko alueellisia esikokouksia, joissa käsiteltiin yleiskokouksen teemoja ja sovittiin ehdokkaista Luterilaisen maailmanliiton päättäviin elimiin. Lisäksi juuri ennen yleiskokousta järjestettiin nuorten naisten ja miesten esikokoukset. Nuorten esikokous valmisti 18-30-vuotiaita nuoria delegaatteja ja muita nuoria kokousosaanottajia yleiskokouksessa odottavaan päätöksentekoon. Esikokous tarjosi nuorille mahdollisuuden keskinäiseen ennakkokeskusteluun ja nuorille tärkeiden asioiden viestimiseen yleiskokoukselle. Yksi nuorten keskeinen viesti oli ilmastohätätila. Naisten esikokous kokosi naisia eri puolilta maailmaa keskustelemaan ja jakamaan kokemuksiaan. Kokouksessa oli esillä muun muassa 10 vuotta sitten valmistunut Luterilaisen maailmanliiton linjaus sukupuolten välisestä oikeudenmukaisuudesta. Samalla kun iloittiin edistysaskeleista, kannettiin huolta koronavuosina lisääntyneestä seksuaalisesta väkivallasta sekä siitä, ettei naisten ja miesten tasa-arvoisuus pappisvihkimyksissä edelleenkään monin paikoin toteudu. Miesten esikokous järjestettiin ensimmäistä kertaa. Se tarjosi eri kulttuureista tuleville miehille mahdollisuuden yhteiseen vuorovaikutukseen. Luterilaisen maailmanliiton linjaus sukupuolten välisestä oikeudenmukaisuudesta oli keskustelussa myös tässä esikokouksessa. Olennaista oli arvioida sitä, mikä on miesten rooli siinä, että linjauksen tavoitteet voisivat toteutua. Yleiskokouksen teemana oli yksi ruumis, yksi henki, yksi toivo. Teema tulee Efesolaiskirjeen 4. luvusta. On vain yksi ruumis ja yksi henki, niin kuin myös se toivo, johon teidät on kutsuttu, on yksi. Nämä teemat, yksi ruumis, yksi henki, yksi toivo, loivat runkoa koko yleiskokoukselle sekä Jumalan palveluselämälle että esitelmille ja keskusteluille. Avajaismessu järjestettiin kokouspaikkana toimineen kongressikeskuksen pääsalissa, johon varsinaisten kokousedustajien lisäksi oli saapunut iso joukko jumalanpalveluskansaa, erityisesti Puolan eri osista. Kokousedustajat toivotettiin tervetulleeksi maanosa kerrallaan suuren kastemaljan äärellä, joka muistutti yhdestä jaetusta kasteesta. Laulut edustivat kattavasti koko globaalia luterilaista perhettä ja kristillistä kirkkoa laajemminkin. Avajaismessussa sävähdytti erityisesti puolalaisen kuoron kauniit sovitukset Pekka Simojoen ja Anna-Mari Kaskisen virsistä. Luterilaisen maailmanliiton pääsihteeri Anne Burkhard ja väistyvä presidentti arkkipiispa Pantifilip Musa
julistivat yhdessä yleiskokouksen avatuksi. Messun evankeliumina oli Matteuksen evankeliumin toisen luvun kertomus tietäjien kohtaamisesta Jeesuslapsen kanssa. Pastori Danielle Dockman Surinamin evankelis-luterilaisesta kirkosta saarnasi elävästi toivon ruumiillistumisesta Jeesuksessa, yhdestä ruumiista, jonka muodostamme kirkkona, ja siitä, miten tämä toivo ohjaa meitä uudistumaan ja toimimaan maailmamme eteen. Krakovan kaupunki järjesti avajaispäivänä iltajuhlan, jossa oli tarjolla laaja kattaus puolalaista kulttuuria. Yleiskokous oli selvästi tärkeä myös Krakovan kaupungille. Mutta erityisesti yleiskokouksen järjestämisessä kunnostautui Puolan luterilainen kirkko, joka on 60 000 jäsenellään paljon pienempi kuin vaikkapa Jyväskylän seurakunta. Yleiskokouksen teemoja yksi ruumis, yksi henki, yksi toivo syvennettiin pienryhmissä, joita kutsuttiin kyläryhmiksi. Ne tarjosivat mahdollisuuden laajempaan vuorovaikutukseen ja monenlaisten näkemysten esille tuomiseen. Kuvassa dosentti Minna Hietamäki johtaa yhtä kyläryhmää. Hän toimi tähän yleiskokoukseen asti kirkkomme edustajana Luterilaisen maailmanliiton neuvostossa ja hoiti tehtävänsä erinomaisesti. Pääesitelmän piti tsekkiläinen katolinen pappi ja filosofi Thomas Halik. Hän on puhunut merkittävällä tavalla uskonnollisen suvaitsevaisuuden ja uskontojen välisen dialogin puolesta. Esitelmän ydinasia oli puhua siitä, miten kirkko on uuden reformaation kynnyksellä. Hänen mukaansa kirkon tulee tunnistaa Jumalan kutsu ajan merkeissä ja toimia sen mukaisesti, erityisesti silloin, kun käynnissä on suuri muutos ja kriisejä, kuten juuri nyt. Sosialistisessa Tšekkoslovakiassa kasvanut Halik esitti kovia otteita käyttävän hallinnon kritiikkiä, kun hän kritisoi Putinia ja Venäjän ortodoksisen kirkon korruptiota Ukrainan kansan surmaamisessa yrityksessään palauttaa menetetty imperiumi. Yleiskokouksen ohjelmassa oli käynti Krakovan lähellä sijaitsevalla Auschwitz-Birkenaun keskitysleirillä. Keskitysleiri on järkyttävä esimerkki ihmisen pahuudesta ja rasismista. Siitä, että joidenkin ei katsota kuuluvan samaan ruumiiseen. Vierailu muistutti myös siitä, miten tärkeää on tuntea ja tunnustaa oma historiansa, myös sen synkät puolet. Tätä kuvasi hyvin keskitysleirillä oleva George Santajanan sitaatti: ne, jotka eivät muista menneisyyttään, ovat tuomittuja toistamaan sen. Yleiskokous valitsi Luterilaisen maailmanliiton 48 jäsenisen neuvoston, joka käyttää ylintä päätösvaltaa seuraavaan vuoden 2030 yleiskokoukseen saakka. Kirkkomme edustajaksi valittiin tamperelainen pastori Jussi Luoma. Pohjoismaisen luterilaisten kirkkojen yhteisen rotaation mukaan kirkkomme vuoro oli ehdottaa nuorta edustajaa. Konferenssikeskuksessa oli tori, Jarmark, jossa oli laajasti esillä eri kirkkojen ja järjestöjen toimintaa. Siellä järjestettiin myös nuorten ilmastokulkue, jonka kautta nuoret nostivat esille huolensa ilmastohätätilasta. Luomakunta ei ole kaupan. Merkittävin henkilövalinta oli Luterilaisen maailmanliiton uuden presidentin valinta.
Pohjoismaiden luterilaiset kirkot asettivat ehdokkaaksi tanskalaisen piispan Henrik Stubbskärin. Hänellä on laaja ekumeeninen kokemus ja hän tuntee pitkältä ajalta luterilaisen maailmanliiton toimintaa. Vasta ehdokkaita ei ollut. Oman kirkkohistoriamme puolestahan meille sopii hyvin piispa Henrik. Mutta kun hänet saadaan vierailulle Suomeen, kohtelun olisi syytä olla asiallisempaa kuin 1100-luvulla. Useat ekumeniset kumppanit esittivät tervehdyksensä yleiskokouksessa. Roomalaiskatolisesta kirkosta mukana oli ekumenisista suhteista vastaava kardinaali Kurt Koch. Kardinaali Kurt Koch ja pääsihteeri Anne Burkhard lukivat julkilausuman Yhteinen sana. Siinä korostettiin kastetta ekumenisen yhteyden perustana ja Nikean uskontunnustusta ekumenisena siteenä, jonka keskuksessa on Kristus. Sunnuntaina yleiskokous jalkautui ja jakautui jumalanpalveluksiin Krakovassa, myös eri puolille eteläistä Puolaa ja muutama ryhmä meni myös Tšekin ja Slovakian puolelle. Paikalliset seurakunnat olivat valmistautuneet vierailuihin antaumuksella ja kokousosallistujat saivat nauttia lämpimästä vieraanvaraisuudesta ja nähdä pienen palasen paikallisten seurakuntien ja kirkkojen elämää. Yhteisiä jumalanpalveluksia vietettiin kymmenissä ja kymmenissä kirkoissa, eläen todeksi yhteyttä yhtenä Kristuksen ruumiin. Kirkkomme järjestöistä, luterilaisen maailmanliiton kumppanuusjärjestöillä, kirkon ulkomaanavulla, Suomen lähetysseuralla ja sanansaattajilla oli laaja edustus yleiskokouksessa. Ja ne järjestivät temaattisia työpajoja yleiskokouksen aikana. Heti yleiskokouksen jälkeen luterilaisen maailmanliiton uusi neuvosto piti ensimmäisen kokouksensa. Neuvosto valitsi Jussi Luoman luterilaisen maailmanliiton vaikuttamistyötä koordinoivan Advocacy and Public Voice-komitean puheenjohtajaksi. Ja tämä on juuri se yksi avainpaikka, mistä Rolf Stefanssonin kysymykseen vastasin. Tämä puheenjohtajuus merkitsi myöskin sitä, että Jussi Luoma tuli samalla valituksi luterilaisen maailmanliiton eksekutiivikomitean eli hallituksen jäseneksi. Paljon olisi vielä kerrottavaa yleiskokouksesta, sen julkilausumista ja linjauksista, mutta niistä voi lukea lisää muun muassa Kirkkomme lähetys -verkkolehdestä. Kiitoksia. Sitten mahdollisuus kysymyksiin, kommentteihin. Näyttää siltä, että ei tule. Eli kiitoksia, kirkkoneuvos Kääriäinen. Ja toteamme, että keskustelu asiasta on päättynyt. Diskussionen ei avslutat. Ja tämäkin suullinen ilmoitus merkitään tiedoksi. Anteeknas. Sitten otamme käsittelyyn päiväjärjestyksen 5. pykälän, eli kyselytunnin, Froke Timme. Ja olemme saaneet sinne etukäteen nyt 7 kysymystä. Ja muistutan edelleen siitä, että nämä kysymykset ovat piispain kokouksen kirkkohallituksen jäsenille, kirkkohallituksen viraston johtavalle viranhaltijalle, osastonjohtajille ja muille kirkkohallituksen viranhaltijoille. Ja ne kysymykset voivat koskea kirkolliskokouksen työskentelyä sekä kirkkohallituksessa ja piispain kokouksessa valmisteilla olevia asioita ja niiden etenemistä. Eli yksittäisen viranhaltijan viranhoitoa ei kyselytunnilla käsitellä. Ja lähdetään liikkeelle sillä tavalla taas, että jokainen kysyjä esittää kysymyksensä itse. Ja toivon, että 3 minuuttia on se kaikkein pisin aika, mitä kysymykseen käytetään, ja sen jälkeen niihin vastataan.
Täällä on kolme kysymystä, jotka koskevat Inkerin tavalla tai toisella Inkerin kirkossa tapahtunutta pappisvihkimystä, ja olen kysyjien ja vastaajan kanssa sopinut, että ensiksi kuulemme kaikki nämä kolme kysymystä, ja sen jälkeen niihin tulee vastaukset, jotka eritellään kysymyksittäin, ja sen jälkeen kysyjillä on ensisijainen mahdollisuus lisäkysymyksiin, ja sen jälkeen niistä yleiskeskustelua. Eli näin menetellään, ja aloitetaan kuitenkin ensimmäisen kysymyksellä, jonka on esittänyt edustaja Janne Kaisalahti, ja siihen vastaa VT-viestintäjohtaja Eeva-Kaisa Heikura. Janne Kaisalahti, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, Suomessa on pian 20 vuotta toiminut yhteiskristillinen TV-kanava Taivas TV7. Edellisellä istuntokaudella 9.5.2019 kysyin tästä aiheesta ja uudistan nyt kysymykseni. Tekeekö kirkko minkäänlaista yhteistyötä TV7 kanssa? Ja jos ei tee, niin mistä tämä johtuu? Ja olisiko kirkon mahdollista tehdä yhteistyötä ja tuottaa ohjelmia kyseisen TV-yhtiön kanssa? Ja vastaus, viestintäjohtaja Heikura. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät edustajat, ja kiitos edustaja Kaisalahdelle kysymyksestä. Kysymys kuului siis, tekeekö kirkko minkäänlaista yhteistyötä TV7 kanssa? Ja tähän vastaus kuuluu, kyllä tekee. Siinä mielessä, että kirkkomme edustajia ja asiantuntijoita siellä kanavalla kyllä on näkynyt ja varmasti näkyy vastakin. Ja esimerkiksi kirkon viestinnän viestintäpalvelut palvelee TV7 toimittajia siinä, missä muitakin journalisteja, ihan jokaista journalistia. Televisio-ohjelmatuotantoja, yhteistyötä televisio-ohjelmatuotannoissa kirkon viestinnällä on sen sijaan vain Yleisradion kanssa. Resursseja muihin TV-ohjelmatuotantoihin ei ole. Yhteistyössä Ylen kanssa kirkon viestinnän 9,6 henkilötyövuoden joukko tuottaa suomenkieliset radion ja TV:n jumalanpalvelukset, radiohartaudet ja pisaraohjelman sekä journalistisen periaatteen tehdyn horisonttiohjelman radioon. Ja toki siis ruotsinkielisen työn keskus tekee vastaavanlaista ohjelmatuotantoyhteistyötä Svenska Ylen kanssa. Viime vuonna ohjelmapaikkoja Yleisradiossa oli kaikkiaan 1274, ja Yleisradion TV-ohjelmien tavoittavuudet ovat edelleen erittäin hyvällä tasolla. Mainittakoon vaikkapa TV-Jumalan palvelus, joka keräsi parhaimmillaan 300 000 katsojaa, ja pisarahartauksista parhain oli 250 000 katsojaa. Hyvä tavoittavuus. Yleisellä tasolla voisin vielä todeta sen, että viestinnälliset ratkaisut ja kanavavalinnat tehdään kirkon viestinnässäkin yhä vahvemmin strategia- ja kohderyhmälähtöisesti. Valitulle kohderyhmälle, valitulle tavoitteelle etsitään oikea ja parhaiten tavoittava kanava. Ja kirkon viestinnän sisältöjen ensisijaisena kohderyhmänä yhä useammin ovat ne, jotka ovat etäämmällä kirkosta, eivätkä tunne vielä kirkkoa ja sen sanomaa kovin hyvin. Kiitos. Halutaanko tehdä lisäkysymyksiä? Edustaja Simojoki. Tässä kohtaa toteaisin, että Kangasalan luterilaisen seurakunnan piirissä niin me ollaan paljon tehty yhteistyötä. Siellä tulee majataloillat, tai meidän omasta illastamme semmoinen koonti, ja se on tullut pitkään. Seiska ehkä koetaan vähän tämmöisenä helluntalaisena tai Vapaiden suuntien ohjelmatuotantona, ja kiistämättä se onkin aika vaihtelevaa niin kuin tasollisesti, mutta sen mä tiedän, että he erittäin mielellään ottavat luterilaisen seurakuntien ohjelmaan niin kuin kanavalleen, että kannustaisin
silläkin on kuitenkin paljon katsojia. Ja jos teillä on jotain hyvää annettavaa, niin tehkää yhteistyötä. Meillä on oikein hyvät kokemukset siitä. Onko vielä? Eli tämä kysymys on nyt loppuun käsitelty ja seuraavan kysymyksen on tehnyt edustaja Ilmari Yläautio ja siihen vastaa sitten kansliapäällikkö Huokuna. Edustaja Yläautio, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, olen tehnyt 2 kertaa aikaisemmin kysymyksen tästä samasta aiheesta ja nyt teen 3. kerran, koska yhteiskunnan ilmapiiri on ollut aina erilainen. Yhteiskunnan maallistuminen on jatkunut ja toisaalta maahanmuuttajien määrän voimakas kasvu ovat ongelmallisia positiivisen uskonnonvapauden edistämisessä. Nyt on kuitenkin aika korostaa ja terävöittää suomalaisen kulttuurin ja kristillisen kulttuuriperinteiden merkitystä. Niihin pitäisi samalla miettiä uudenlaisia sisältöjä. Koulussa ja kirkossa järjestettäviä perinteisen juhlien ohjelmia ovat rajoittaneet oikeusasiamiehen ja aluehallintoviranomaisten kannanotot. Noissa lausunnoissa ei ole nyt sijaa suomalaisen kulttuurin ja perinteen vahvuuksille. Vaikka ilmapiiri tukisi positiivisen uskonnonvapauden laajenemista, viranomaisten lausunnot ovat noudattaneet samaa rataa. Negatiivisen uskonnonvapauden alaan ei ole puuttumista. On merkkiä myös toisenlaisesta kehityksestä. Myös julkisuudessa on saatu lukea lausuntoja, joissa korostetaan kulttuuriperinnön merkitystä. Viimeksi professori Arto Kallioniemi, Ilkka Pohjalainen, 2.11.23. Onko kirkkohallitus valmistautunut puolustamaan positiivista uskonnonvapautta nopeasti muuttuvassa yhteiskunnassa korostamalla eri yhteyksissä sitä, ettei suomalaisen kulttuurin ja kristillisen perinteen esillä pitäminen esimerkiksi koulujen järjestämisessä juhlissa tee niistä uskonnon harjoittamista, vaan rikastuttavat ja avartavat näkemyksiä ja omalta osaltaan edistävät kotouttamista? Onko näkökohdatettu kirkon viestinnässä riittävästi esille? Onko mietitty uusia keinoja, joilla positiivisen uskonnonvapautta, vapauden merkitystä ja tunnettavuutta voitaisiin laajentaa? Onko kirkkohallitus ollut yhteydessä hallituksen asianomaisen ministeriin, että kouluhallituksen ohjeita tarkistetaan niin, että niissä huomioidaan suomalaisen kulttuurin ja kirkollisen perinteen vaikutukset? Kansliapäällikkö Huokuna, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajat, kiitän edustaja Yläautiota kysymyksestä, joka on varsin ajankohtainen tänä vuonna uskonnonvapauden juhlavuonna. Uskonnonvapauslaki tuli voimaan Suomessa 100 vuotta sitten. Perustuslaki pitää sisällään sekä negatiivisen uskonnonvapauden että positiivisen uskonnonvapauden ulottuvuuden. Positiivinen uskonnonvapaus tarkoittaa oikeutta tunnustaa ja harjoittaa uskontoa sekä kuulua uskonnolliseen yhdyskuntaan. Kirkkona olemme sitoutuneet uskonnonvapauden edistämiseen. Se koskee sekä omaa kristillistä uskoamme että muita uskoja ja vakaumuksia Suomessa. Positiivisen uskonnonvapauden näkökulmaa kirkkomme ja myös kirkkohallitus on pitänyt monin eri tavoin esillä kuluvan juhlavuoden aikana ja myös sitä ennen. Uskonnonvapaus on vuonna 2023 yksi kirkkohallituksen strategisen viestinnän painopisteitä. Kirkon tutkimus ja koulutus on julkaissut tutkimuksen Kirkko-yhteiskunnassa suhteet ja rajapinnat uskonnonvapaus 100 vuotta. Uskonnonvapaus on vahvasti esillä myös toimittajille suunnatussa yhteistyössä Suomen ekumenisen neuvoston ja Uskot-foorumin kanssa järjestettävässä uskontolukutaitokoulutuksessa. Positiivista uskonnonvapautta on edistetty myös pitämällä viestinnässä tänä vuonna vahvasti esillä rukousta. Keväällä kirkko osallistui Tulkoon sinun valtakuntasi rukouskampanjaan ja syksyllä aivan hiljattain julkaistiin piispainkirje rukouksesta. Seurakunnat ovat maassamme tunnistettu ja tunnustettu yhteistyökumppani varhaiskasvatuksen ja koulujen arjessa. Yhteistyö on pääsääntöisesti sopimusperustaista ja yhteistyössä suunniteltua. Kirkkohallituksessa on laadittu opetushallituksen ohjeiden pohjalta niin sanottu 4 korin malli. Mallin tavoitteena on mahdollistaa yhteinen toiminta positiivisen uskonnonvapauden näkökulmasta. Malli erottelee toisistaan yleissivistön opetuksen
perinteiset juhlat, uskonnolliset tilaisuudet sekä kasvun ja hyvinvoinnin. Kirkkohallituksen suhteet sekä opetushallitukseen että opetus- ja kulttuuriministeriöön ovat hyvät ja aktiiviset. Näitä yhteyksiä pidetään yllä säännöllisissä tapaamisissa. On hyvä huomata myös, että kirkkohallituksen asiantuntijoita on mukana opetushallituksen eri työryhmissä. Eli kirkkohallitus on puolustanut ja puolustaa edelleen laajasti uskonnonvapautta nopeasti muuttuvassa yhteiskunnassa, pitäen huolta siitä, että kirkko tunnistetaan yhteiskunnassa luotettavana ja kokonsa mukaisena toimijana. Mahdollisuus lisäkysymyksiin. Ellei, niin todetaan, että tämä kysymys on loppuun käsitelty. Ja seuraavan kysymyksen esittää edustaja Mariana Toiviainen ja siihen vastaa arkkipiispa Tapio Luoma. Edustaja Toiviainen, ole hyvä. Kiitos. Palestiinan ja Israelin tämänhetkiseen tilanteeseen liittyen haluaisin kysyä seuraavaa. Anteeksi. Tämä on kolmeosainen kysymys. Ensimmäinen. Kuinka olemme kirkkona pyrkineet tai pyrimme vaikuttamaan humanitaarisen avun ja tulitauon saamiseen Gaasaan, jonka asukkaista noin puolet on lapsia? Monet yhteiskunnalliset toimijat Suomessa ja myös kirkolliset tahot, esimerkiksi kirkon ulkoapu ja sen Changemaker-verkosto, anteeksi, lähetysseura ja diakonissalaitos ovat pyrkineet tähän vaikuttamaan. Toinen kysymys, ovatko piispat antamassa jonkinlaista kehotusta seurakunnille, kuten annettiin rukoushetkien järjestämiseksi Ukrainan sodan kohdalla? Osa piispoista onkin jo ottanut kantaa oikeudenmukaisen rauhan merkityksestä tässä tilanteessa, ja oikein lämmin kiitos heille siitä. Ja kolmas kysymys, millainen yhteys Pyhänmaan sisarkirkkoon on pidetty kriisin koskettaessa paitsi Gaasaa, myös Länsirantaa? Arkkipiispa Luoma, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos edustaja Toiviaiselle kysymyksestä, joka nostaa esiin terrori- ja sotatoimien seurauksena viimeisen kuukauden aikana dramaattisesti vaikeutuneen humanitaarisen tilanteen erityisesti Gaasan alueella. Kuten edustaja Toivianenkin jo viittasi omassa kysymyksessään, kirkon humanitaarinen työ on tässä keskeisessä roolissa. Se toteutuu yhteistyösopimuksemme perusteella sopimusjärjestöjen kautta, eli kirkko toimii alueella. Nyt käsillä olevan laajan ja vakavan humanitaarisen kriisin kyseessä ollessa keskeisiä kirkon toimijoita ovat Suomen lähetysseura ja kirkon ulkomaanapu monipuolisine verkostoineen ja kumppaneineen. Suomen lähetysseura on toistaiseksi myöntänyt 180 000 € alueen siviiliväestön tukemiseen Luterilaisen maailmanliiton, muiden ACT Allianssin paikallisten järjestöjen ja Jordanian ja Pyhänmaan luterilaisen kirkon kautta. Kirkon ulkomaanapu on palkannut humanitaarisen avun asiantuntijan, joka tällä hetkellä Kairosta käsin selvittää mahdollisuuksia avustustoiminnan aloittamiseen. Ja sitten aivan tänä päivänä julkisuuteen tullut asia. Kuopion hiippakunta ja Suomen lähetysseura ovat käynnistäneet keräyksen Gaasan sodasta kärsivien uhrien hyväksi. Hätäapu ohjataan Gaasan sodasta kärsiville paikallisen luterilaisen kirkon diakoniatyön kautta. Hätäavulla autetaan erityisesti länsirannalla asuvia palestiinalaisia, jotka ovat menettäneet työnsä ja tulonsa. Varoja ohjataan ihmisten ruokaan, lääkkeisiin, lasten koulumaksuihin, sairaanhoitokuluihin ja psykososiaaliseen tukeen. Mainitsen samassa yhteydessä, että Kuopion hiippakunta piispa Jolkkosen johdolla on muutenkin keskeisessä asemassa, kun kirkkomme pitää yhteyttä tässäkin kriisitilanteessa Jordanian ja Pyhänmaan luterilaiseen kirkkoon. Kirkon kansainvälisen tason vaikuttaminen tulitauon saamiseksi tapahtuu kansainvälisten kumppanien kautta, tässä tapauksessa erityisesti Luterilaisen maailmanliiton kautta. Luterilainen maailmanliitto on kahteen otteeseen vedonnut väkivaltaisuuksien lopettamiseksi ja vaatinut humanitaarisen lain noudattamista. Kirkon ensimmäinen julkinen ulostulo 8. päivänä lokakuuta oli
rauhanrukous. On selvää, että nyt äärimmäisen vakavaksi muuttuneella humanitaarisella kriisillä on pitkä ja moniulotteinen historia. Kriisin taustojen monimutkaisuus ei kuitenkaan saa hämärtää kutsua, kannustaa, vaatia ja edellyttää väkivallan tekojen lakkaamista. Jordanian ja Pyhänmaan luterilaisen kirkon kannanotossa piispa Azar toteaa, kristittyinä otamme vakavasti kutsumuksemme parantaa haavat ja olla rauhantekijöitä. Aiomme tehdä sen, mitä voimme kärjistyvän tilanteen rauhoittumiseksi ja auttaaksemme konfliktin uhreja. Me pyydämme rukoilemaan oikeudenmukaisuuden ja rauhan puolesta. Tähän pyyntöön myöskin meidän kirkossamme on yhdytty ja ymmärtääkseni jotkut kollegoistakin ovat tähän omia seurakuntiaan kehottaneet. Edustaja Toiviainen kiinnittääkin huomiota siihen, että toisin kuin keväällä 2022 Venäjän aloittaessa hyökkäyssotaa Ukrainassa, piispat eivät ole syksyn aikana julkaisseet yhteistä julkilausumaa nyt pahentuneesta humanitaarisesta tilanteesta. On kuitenkin aivan selvää, että kirkkona tuomitsemme kaiken siviileihin kohdistuvan väkivallan. Yksittäiset piispat ovat omissa ulostuloissaan tuoneet esiin tätä viestiä, kukin sitten omalla tavallaan ja omia kanaviaan hyväksi käyttäen. Halutaanko tehdä lisäkysymyksiä? Edustaja Pesonen. Arvoisa puheenjohtaja, arkkipiispa, ajattelin, että on korrektia kertoa tässä, että 4 meidän Oulun hiippakunnan pappisedustajista on puheenjohtajien neuvostolle tehnyt esityksen, että kenties kirkolliskokous voisi ottaa myös kantaa tähän tulitaukokysymykseen. Tämä siksi, että me pappisedustajat siksi, että meitä on lähestytty meidän oman hiippakunnan pappien toimesta nimenomaan, että voisiko kirkolliskokous tehdä tässä jotain. Tänä ajattelin, että on korrektia tässä kertoa tiedoksi. Arvoisa puheenjohtaja, ei ole tähän mitään lisättävää. Puheenjohtajien neuvosto tähän sitten palaa huomenna. Piispa Jalkkonen. Arvoisa puheenjohtaja, tilanne tuntuu toivottomalta ja meidän poliittinen painoarvo ei ole tietysti kovin vahva, mutta me voimme auttaa. Ja sen takia vetoan, että kaikki, jotka haluavat, niin voisivat osallistua tähän Suomen lähetysseura ja Kuopion hiippakunnan järjestämään keräykseen, joka on siis diakoninen keräys tähän Gaasan sodasta kärsivien uhrien auttamiseksi, erityisesti nyt länsirannalla tämän kumppanuuskirkon kautta. Tässä kysyttiin myöskin, että onko pidetty yhteyttä sinne. On pidetty. Jos sopii, niin lainaan Fursan nimisen papin kirjettä. Hyvät ystävät, joka yö halaan ja suutelen lapsiani enemmän kuin tavallisesti. Perheet Gaasassa nukkuvat yhdessä huoneessa sen johdosta, että jos pommitetaan, he kuolevat kaikki yhdessä. Tänään me emme suunnittele, kuinka eläisimme, vaan kuinka kuolisimme. Eli tämä kertoo siitä tilanteesta, ihmisillä on kova hätä. Edustaja Ali Löytty. Joo, kiitos puheenjohtaja, kiitos Marianalle erinomaisista kysymyksistä. Pesonen nosti esille tämän vaatimuksen tai kysymyksen, mikä on puhemiesneuvostolle esitetty, ja haluan samalla tuoda esille, että myös kirkolliskokouksen muutoksen tuuli, ryhmittymä, on pohtinut niin kuin samankaltaista ulostuloa, ja olemme sitä jo työstäneet ja kirjoittaneet, ja mielellään jaamme sen kaikkien kirkolliskokousedustajien kanssa, ja koitetaan saada mahdollisimman monta allekirjoitusta, jotta voitaisiin yhdessä ottaa kantaa tulitauon puolesta, ja pyytää ihmisiä rukoilemaan rauhan puolesta. Kiitos. Ombuds Stefansson. Arvoisa puheenjohtaja ja arvoisa arkkipiispa, kiitos paljon vastauksesta, jossa jo tuli esille, mitä tehdään. Kun kyseessä oli myös siitä, että millä tavalla hoidetaan yhteydenpitoa, haluan vielä lisätä, että kaikilla on mahdollisuus yhteydenpitoon kumppaniin. 14. päivä marraskuuta Suomen lähetysseura järjestää webinaarin, jossa osallistuu piispa Sani Ibrahim Azar ja diakonia johtaja
Rana Seidan, ja jotka kertovat sitten tilanteesta ja mitä kirkko tekee. Ja siinä on mahdollista myös esittää kysymyksiä ja saada lisätietoja, että millaiselta tilanne näyttää ja millaisessa humanitaarisessa toiminnassa kirkko on mukana. Edustaja Linnoinen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät edustajatoverit. Tapiolan kirkolla järjestetään 30. päivä marraskuuta symposium, keskustelutilaisuus Israel-Palestiina tematiikasta. Se pyritään myös striimaamaan. Edustaja Simojoki. Olisiko asiallista ja tasapuolista tällaiseen vetomukseen sitten liittää myös esimerkiksi ne 240 panttivankiin, koska ne näyttää olevan sellainen kynnyskysymys koko tulitauolle. Halutaanko vielä käyttää asiasta puheenvuoroja? Ei näytä, eli tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen, jonka esittää edustaja Hannele Karppinen, ja siihen vastaa edelleen arkkipiispa Luoma. Edustaja Karppinen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hetkinen, kun mä saan tämän esiin. Meidän seurakunnassa, kuten monissa muissakin, tehtiin aloite seurakunnan kaikkien tilojen avaamisesta samaa sukupuolta olevien parien vihkimiseen. Kirkkoherra teki esityksen aloitteen mukaisesta päätöksestä ja päätös oli sen mukainen isolla enemmistöllä. Itse en ymmärrä esitettyjä perusteluja, että kyse on vain tilojen käytöstä, kun kerran mahdollistetaan toiminta, joka on kirkon opin vastainen. Eli tässä kuljetaan kirkolliskokouksen päätösten yli. Päätöksestä tehtiin kaksi oikaisuvaatimusta, joista ainakin toista oli tekemässä juristi. Ne löytyvät Hyvinkään seurakunnan sähköiseltä ilmoitustaululta. Oikaisuvaatimuksessa tulee selkeästi esiin, miten päätös on kirkon lain ja järjestyksen vastainen. Juristin tekstissä on asiaa koskevia lakipykäliä ja hyvin selkeitä johtopäätöksiä niiden pohjalta. Se on pitkä esitys, mutta luen yhden kohdan. Kirkkoneuvoston päätös tarkoittaa kirkon sääntöjen vastaisen toiminnan aloittamista ja sallimista seurakunnassa. Se loukkaa vakavasti kirkkolakiin perustuvaa päätöksentekojärjestystä avioliittokysymyksessä. Ja mun kysymys on, että onko piispoilla suunnitteilla puuttua seurakuntien toimintaan, joka ei tämän juristin ja ymmärrykseni mukaan ole kirkon lain ja järjestyksen mukaista. Ja arkkipiispa Luoma, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos edustaja Karppiselle tästä kysymyksestä, joka koskee siis seurakunnan päätöstä avata kirkkotilat samaa sukupuolta olevien parien vihkimiselle. Edustaja Karppinen siis kysyy, onko piispoilla suunnitteilla puuttua asiaan. Totean ensinnäkin, että tilanne ymmärrettävästi herättää tämän kysymyksen. Piispainkokouksella ei kuitenkaan ole toimivaltuuksia tai suunnitelmia puuttua toimintaan ja päätöksiin, joista kirkkolain ja järjestyksen mukaan vastaa seurakuntaneuvosto. Kirkkojärjestyksen 14. luvun 2. pykälän 1. momentin mukaan kirkon käyttämisestä päättävät kirkkoherra ja kirkkoneuvosto tai seurakuntaneuvosto yhdessä. Kirkkoherra valvoo kirkon käyttöä. Ja milloin kirkkoneuvosto tai seurakuntaneuvosto on eri mieltä kirkkoherran kanssa tilojen avaamisesta, asia kirkkojärjestyksen mukaan siirtyy tuomiokapitulin ratkaistavaksi. Totean, että hallinto-oikeus on keväällä 2023 linjannut Tapiolan seurakuntaneuvoston vastaavan päätöksen ja siitä tehdyn valituksen yhteydessä ja todennut siitä seuraavaa. Hallinto-oikeus toteaa, että Suomen evankelis-luterilaisella kirkolla on osana uskonnonvapautta oikeus päättää avioliittokäsityksestään ja kirkollisista toimituksistaan muun ohella siitä, millä edellytyksillä kirkon papisto suorittaa avioliittoon vihkimisen tai avioliittoon siunaamisen. Seurakuntaneuvoston päätöksellä ei ole ratkaistu eikä voitukaan ratkaista edellä tarkoitettuja kysymyksiä kirkon avioliittokäsityksestä ja kirkollisista toimituksista. Näin ollen seurakuntaneuvosto ei ole myöskään käyttänyt päätöstä tehdessään
sille kirkkolain ja kirkkojärjestyksen mukaan kuuluvaa harkintavaltaa väärin niin, että se olisi kirkkolain 24. luvun 4. pykälän ja 2. momentin tarkoittamalla tavalla ylittänyt toimivaltansa. Hallinto-oikeus on tehnyt vastaavan päätöksen ymmärtääkseni myös Espoon tuomiokirkkoseurakunnan osalta. Eli meillä on tuomioistuimen päätöksiä siitä, millä tavalla tuomioistuin on asiaa tulkinnut. Halutaanko tehdä lisäkysymyksiä, edustaja Juntunen? No jos tähän tilanteeseen ei voida vaikuttaa lainsäädännöllisesti eikä piispan kokouksen toimilla, niin kysyn, että onko kirkkohallitus tehnyt jotain esimerkiksi antaakseen informaatiota kirkon avioliittokäsityksestä ja sen perusteista, jotta seurakunnissa tämä kirkon avioliittonäkemys ymmärrettäisiin ja sitä noudatettaisiin halukkaammin ja mieluusti. Tämähän kuitenkin on aika outo tilanne, että yhä useammassa seurakunnassa tehdään tämmöisiä ratkaisuja, jotka on vastoin kirkon avioliittokäsitystä ja uskoa. Onko tähän puututtu jollain tavalla ja aiotaanko puuttua esimerkiksi juuri tiedon välityksellisesti? Arkkipiispa Huoma. Arvoisa puheenjohtaja, en osaa vastata täysin kirkkohallituksen puolesta. Totean vain sen, että ymmärtääkseni asiassa ei ole annettu tarkempaa ohjeistusta. Ehkä kansliapäällikkö voi täydentää, jos olen tässä väärässä. Kansliapäällikkö Huokunen. Arvoisa puheenjohtaja, kirkkohallituksessa nähdään, että asia on viime aikoina piispaan kokouksen harkinnassa. Tarkempia ohjeita ei ole annettu. Vastauspuheenvuoro, edustaja Juntunen. Eli siis kukaan ei ota vastuuta tästä asiasta. Eikö se ole aika outoa, että kirkolliskokous käytti monta vuotta ja ihan tavattomasti keskustelua ja perustelujen etsimistä tähän kysymykseen, ja nyt sitten kukaan ei välitä siitä, että sillä ei ole mitään käytännön merkitystä. Miksi on näin? Edustaja Kemppainen J. Arvoisa puheenjohtaja, muistaakseni viimeksikin tästä puhuttiin ihan samasta asiasta. Jos nyt ymmärrän oikein, niin tilat voidaan avata ja se on niin kuin symbolinen merkitys, mutta siellä ei oikeasti voi vihkiä, kun kukaan pappi ei oikeasti voi vihkiä. Näinhän se pitäisi olla. Onko nyt ymmärtänyt oikein? Joka seurakunta voi avata tilan, mutta siellä ei kukaan vihi. Eli se on symboli. Viimeksi sanoin sooloilusta. Sen jälkeen on keksinyt uuden sanan. Se on separatismia. Vastauspuheenvuoro, edustaja Heltelä. Vastuun kantavat ne, joille vastuu on annettu. Kirkkoherra ja seurakuntaneuvosto yhdessä. Ja myös hiippakunnissa sen mukaisesti, miten hiippakunnan tuomiokapituli suhtautuu pappeihin, jotka vihkivät samaa sukupuolta olevia. Vastuun kantavat he, joille vastuu kuuluu. Edustaja Nissinen. Arvoisa puheenjohtaja, kirkkojärjestyksen 4. luvun 4. pykälässä todetaan piispan tehtävistä seuraavaa. Piispa kukin hiippakunnassaan on seurakuntien ja pappien ylinkaitsija. Piispan tehtävänä on sen lisäksi, mitä kirkkolaissa ja muualle kirkkojärjestyksessä säädetään, kohdassa 2 todetaan valvoa, että kirkon tehtävään kuuluvia toimia hoidetaan seurakunnissa ja seurakuntayhtymissä kirkon tunnustuksen, kirkkolain ja kirkkojärjestyksen sekä niiden nojalla annettujen määräysten mukaan. Ja kohdassa 3, tukea ja ohjata pappeja heidän työssään sekä valvoa, että he hoitavat pappisviran ja papin virkansa velvollisuudet kirkon tunnustuksen, kirkkolain ja kirkkojärjestyksen
sekä niiden nojalla annettujen määräysten mukaan. Kysyn, voisiko tämä kirkkojärjestyksen 4-luvun 4-pykälän kohdat antaa piispoille oikeuden tai jopa velvoittaisivatko ne puuttumaan tähän asiaan? Jatketaan edustaja Juntusen kysymyksellä. Vastaan vielä Heltelälle, että vastuu kuuluu sille, jolle se kuuluu. Voisi kuvitella, että vastuu tämmöisessä tilanteessa kuuluu myös kirkolliskokoukselle, ei kirkolliskokoukselle, vaan kirkkohallitukselle, tehdä selvyyttä julkisuudessa, että millä perusteella kirkko on sitä mieltä, kun se on, kun se tuntuu olevan niin vaikea ymmärtää julkisuudessa. Kyllähän monissa muissakin tämmöisissä tapauksissa niin kirkkohallitus tekee työtä tämmöisten asioiden selventämiseksi. Miksi tässä ei? En ole nähnyt yhtään kirkkohallituksen ulostuloa, jossa olisi selvennetty kirkon avioliittokantaa ja sen perusteita. Se on minusta outoa. Piispa Joukkonen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, myös näitä tilapäätöksiä, miten kukin hiippakunta hoitaa, niin ei ole varmaan tässä tarkoituksenmukaista yksi kerrallaan käydä läpi. Mutta että yhtenä esimerkkinä kerron, että meillä on siitä jo vuosia sitten kirkkoherrojen koulutuksissa ja tapaamisissa keskusteltu, ja siellä on todennut, että kun kirkon avioliittokäsitys ja vihkimyskäytäntö on se, mikä on, niin ei ole tarvetta yksittäisessä seurakunnissa tehdä näitä tilapäätöksiä. Että tämä on todettu joskus vuosia sitten. En näe enää puheenvuoropyyntöjä tähän kysymykseen. Vielä, ole hyvä. Kiitos näistä jatkokysymyksistä. Oikeastaan voi vain todeta, että minulla ei ole tähän nyt mitään uutta viisautta annettavaa näihin jatkokysymyksiin. Me piispat olemme tässä paikalla, olemme kuulleet nämä kysymykset ja aika ajoin näistä keskustelemmekin, mutta totean myöskin sen, että kuten jo edelläkin mainitsin, että silloin kun seurakuntaneuvosto tai kirkkoneuvosto on eri mieltä kirkkoherran kanssa, niin silloinhan asia tulee tuomiokapitulin käsittelyyn. Nyt itselläni ei ole tarkkaa kuvaa siitä, että missä tuomiokapitulissa kenties tällaisia asioita on esillä. Mutta joka tapauksessa, kuten sanottu, niin tämän enempää itse en osaa tähän asiaan vastata. No niin, nyt tuli tämä kysymys loppuun käsitellyksi. Ja sitten seuraavat kolme kysymystä, kuten alussa totesin, kuuluvat samaan aihepiiriin, joten otetaan ensin edustajien kysymykset ja sen jälkeen kuulemme arkkipiispan vastaukset niihin. Ja ensimmäiseksi otamme edustaja Niirasen kysymyksen. Edustaja Niiranen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat, vähän temaattisesti jatketaan keskustelua. Piispan kokous on päättänyt lokakuun kokouksessaan käynnistää sopimusrikkomuksen vuoksi kuulemismenettelyn Suomen luterilaiselle evankeliumiyhdistykselle ja Suomen evankelis-luterilaiselle kansanlähetykselle. Perusteena tälle on se, että piispainkokous katsoo, että nämä kaksi lähetysjärjestöä eivät toiminnassaan noudata Suomen evankelis-luterilaisen kirkon tunnustusta ja päätöksiä, eikä kirkon hyväksymää lähetyksen peruslinjausta ja sen toimintaperiaatteita. Tämän prosessin lopputuloksena voi olla se, että piispainkokous esittää kirkolliskokoukselle, että sopijajärjestö menettää asemansa kirkon lähetysjärjestönä. Tämän kuulemismenettelyn kohteena on kaksi itsenäistä lähetysjärjestöä, joiden kanssa Suomen Evankelis-luterilaiskirkolla on lähetystyön perussopimus. Arvoisa puheenjohtaja, kristillisyys alkaa kuitenkin perinteisesti jo kotoa. Meillä on nimittäin omassa kirkossamme pappeja, jotka eivät toiminnassaan noudata Suomen Evankelis-luterilaiskirkon ja kirkolliskokouksen päätöksiä, vaan jotka avoimesti rikkovat yhteisiä päätöksiä vastaan vihkimällä samaa sukupuolta olevia pareja. Kysymykseni kuuluu. 1. Milloin
piispainkokous ryhtyy tällaisen pappien tekemän sopimusrikkomuksen vuoksi vihkimisasiassa vastaavalla tavalla toimenpiteisiin? Ja kaksi, millaisia nämä toimenpiteet ovat? Jatketaan edustaja Soili Haverisen kysymykselle. Edustaja Haverinen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät piispat sekä edustajakollegat. Piispan kokous aloitti kuulemismenettelyn Suomen luterilaisen evankeliumiyhdistyksen ja Suomen evankelis-luterilaisen kansanlähetyksen kohdalla, koska näiden järjestöjen palvelukseen Inkerin kirkossa 3.9.2023 vihittyjen pastorien vihkimyksestä ei oltu informoitu riittävän montaa tahoa etukäteen. Mielipahaa näyttää aiheuttaneen myös se, että kirkon perinteistä virkakantaa edustavat järjestöt saivat palveluksensa uusia paimenia, jotka palvelevat seurakuntalaisia myös Suomen puolella. Kirkossamme tehtiin päätös naisten vihkimisestä paimenvirkaan 37 vuotta sitten. Päätökseen sisältyi ponsi, jolla tahdottiin turvata perinteisellä virkakannalla olevien kotipaikka, oikeus ja toimintamahdollisuudet kirkon sisällä. Jos tuolloin oletettiin perinteisen virkakannan edustajien katoavan kirkosta, nyt 37 vuoden kuluttua lienee selvää, että näin ei ole tapahtunut eikä tule tapahtumaan. Huhut kuolemastamme ovat siis olleet vahvasti liioiteltuja. Täällä me edelleen olemme ja yhteisömme kokoavat runsaasti nuoria ja lapsiperheitä. Sen sijaan tilanne on muuttunut 37 vuoden kuluessa sen suhteen, että tuskin kukaan enää ajattelee, että pastoriksi vihityllä naisella olisi kirkon piirissä syytä pelätä asemansa puolesta sukupuolensa takia. Päinvastoin naispastoreista on tullut kirkollisia vallankäyttäjiä kirkollisen hierarkian kaikilla tasoilla. Jotta rinnakkaiselomme voisi jatkossa sujua rauhallisemmin, odotamme erityisesti piispoilta ratkaisua, joka mahdollistaa todellisen elintilan kirkon sisällä. Niin perinteisen virkakannan mukaan toimitettujen ordinaatioiden kuin mutkattomien ehtoollisuuslupakäytäntöjen kautta. Maailmalta löytyy esimerkkejä sekä siitä, kuinka kirkon on annettu jakaantua tämän kysymyksen takia, että vaikkapa Englannin kirkon esimerkki siitä, että uusi virkakäsitys ja perinteinen virkakäsitys voivat elää samassa kirkossa rinnakkain. Siispä tiedustelen piispan kokoukselta, mihin toimenpiteisiin se aikoo ryhtyä, jotta tämä pitkään ratkaisematta ollut epäkohta saadaan ratkaistua ja perinteisellä virkakannalla oleville yhteisöille saadaan jatkossa vihittyä paimenet perinteisen virkakannan mukaisesti Suomen evankelis-luterilaisen kirkon piirissä. Kiitos. Ja kolmantena kysymyksenä edustaja Niko Räsäsen kysymys. Edustaja Räsänen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, syyskuun alussa tapahtuneen Inkerin kirkon pappisvihkimyksen jälkeen on kirkkomme johto käyttänyt Inkerin kirkon piispan toimittamasta pappisvihkimyksestä käsitettä erillisvihkimys. Käsite on suomalaisesta kirkkopoliittisesta keskustelusta tuttu, mutta kirkkojen välisessä ekumeenisessa keskustelussa harvemmin käytetty. Mihin sopimuksiin perustuen kirkkomme johto kutsuu toisen luterilaisen maailmanliiton jäsenkirkon pappisvihkimystä erillisvihkimykseksi? Ja onko kirkkomme johdolla esittää esimerkkejä Inkerin kirkon papiston kirkkoamme hajottavasta toiminnasta? Ja sitten vastaus, arkkipiispa Huoma, ole hyvä. Vastaan siis ensin edustaja Niirasen kysymykseen. Kiitos kysymyksestä. Edustaja Niiranen kuvaa kysymyksessään samaa sukupuolta olevia pareja vihkivien pappien toimintaa sopimuksen rikkomisena, viitaten samalla meneillään olevaan prosessiin, joka liittyy kirkon kansainvälistä lähetystyötä toteuttavien sopimusjärjestöjen toimintaan. Kysymys samaa sukupuolta olevia pareja vihkivistä papeista ei voi kuitenkaan rinnastua
sopimusjärjestöjen kanssa käytävään prosessiin. Toisessa on kysymys järjestön toiminnasta ja yhteisistä sopimuksista, toisessa kirkkomme yksittäisten pappien toiminnasta. Tästä syystä myös piispainkokous käsittelee lähetysjärjestöjen sopimuskysymystä ja avioliittokysymystä erillisinä asioina. Mitä avioliittokysymykseen tulee, piispainkokous on vastauksessaan kirkolliskokoukselle elokuussa 2020 korostanut kunnioittavan keskustelun periaatteita avioliitosta käytävästä keskustelussa. Myöhemmin saman vuoden lokakuussa piispainkokous totesi korkeimman hallinto-oikeuden silloin tuoreeseen ratkaisuun viitaten, että tuomiokapituleilla on oikeus määrätä seuraamuksia papeille, jotka ovat vastoin kirkon avioliittokäsitystä ja annettuja ohjeita vihkineet avioliittoon samaa sukupuolta olevia pareja. Esille tulleita vihkimisiä käsitellään tapauskohtaisesti. Sitten piispainkokous tuossa toteaa sen, että on syytä harkita pidättyväisyyttä seuraamusten määräämisessä. Eli piispainkokous on ottanut tähän asiaan aikanaan jo kantaa. Käytännössä piispainkokouksen johtopäätös on merkinnyt sitä, että tuomiokapitulit ovat pääsääntöisesti pidättäytyneet antamasta sanktioita papeille, jotka ovat vihkineet samaa sukupuolta olevia pareja. Piispainkokous ei ole ottamassa tätä asiaa uuteen käsittelyyn. Keväällä 2022 kirkolliskokous pyysi piispainkokousta jatkamaan kirkolliskokoukselle vuonna 2020 esittelemäänsä työskentelyä avioliittokysymyksestä. Piispainkokous käsitteli syyskuussa 2022 kirkolliskokouksen pyyntöä, merkitsi sen tiedoksi ja pyysi piispainkokouksen kansliaa valmistelemaan asiaa. Tämä valmistelutyö on edelleen käynnissä. Mahdollisesti piispainkokous vastaa kirkolliskokouksen pyyntöön kevään 2024 kuluessa. Tämä työ on siis kesken. Ja tämä oli siis vastauksena edustaja Niirasen kysymykseen. Sitten edustaja Haverisen kysymykseen, josta niin ikään esitän kiitoksen. Edustaja Haverinen nostaa esiin kahden kirkon sopimusjärjestön kanssa aloitetun kuulemismenettelyn, jonka yhtenä taustana on kysymys Suomen evankelis-luterilaisen kirkon jäsenten pappisvihkimyksistä kumppanikirkoissa, erityisesti Inkerin kirkossa. Tämä kuulemismenettely on siis kesken. Piispainkokous jatkaa asian käsittelyä tulevissa kokouksissaan. Lisäksi edustaja Haverinen nostaa esiin kirkolliskokouksen vuonna 1986 tekemän päätöksen pappisviran avaamisesta naisille, erityisesti päätökseen sisältyvät ponnet. Kirkolliskokouksen päätökseen sisältyy velvoitus piispainkokoukselle seurata, mitä ongelmia pappisviran avaaminen naisille mahdollisesti aiheuttaa, sekä ryhtymään tarvittaessa toimenpiteisiin, ellei piispainkokous harkitse parhaaksi asian jättämistä piispan ja tuomiokapitulin ohjannan varaan. Tehdessään päätöksen naispappeudesta kirkolliskokous hyväksyi lisäksi seuraavan sen kuuluisan ponnen. Myös niillä kirkon jäsenillä ja viranhaltijoilla, jotka suhtautuvat torjuvasti pappisviran avaamiseen naisille, tulee edelleen olla kirkossamme toiminnanvapaus ja mahdollisuus tulla vihityiksi ja nimitetyksi Suomen evankelis-luterilaisen kirkon eri virkoihin. Kaikki kirkon jäsenet ja viranhaltijat ovat yhdessä vastuussa siitä, että muutoksen aiheuttamat vaikeudet pyritään voittamaan keskinäisen yhteistyön avulla ja kirkon ykseyttä varjellen. Vuonna 2006 piispainkokous antoi kirkolliskokoukselle selonteon erilaisten virkanäkemysten aiheuttamien työyhteisöongelmien hoitamiseksi. Tuossa selonteossa piispainkokous kuvasi, minkälaisia kirkolliskokouksen päätöksen ponnen tulkintoja piispainkokous pitää asianmukaisina. Piispainkokouksen mielestä kyseisen ponnen tarkoituksena on yleisellä tasolla todeta toiminnanvapaus kirkossa. Naispappeuteen torjuvasti suhtautuvilla on edelleen mahdollisuus työskennellä kirkossa, tulla vihityksi papiksi ja nimitetyksi kirkon virkoihin. Naispappeuteen torjuvasti suhtautuvan ei tarvitse jättää virkaansa. Piispainkokouksen mielestä ponsi ymmärretään kuitenkin väärin, kun sen katsotaan antavan papille, muulle viranhaltijalle tai työntekijälle
oikeuden olla tekemättä yhteistyötä toisen viranhaltijan kanssa. Ponnen perusteella ei voi kieltäytyä työtehtävistä. Tämä siis perustuu vuoden 2006 piispainkokouksen selontekoon. Vastauksena edustaja Haverisen kysymykseen voisi todeta, että tilanne ei ole oleellisilta osiltaan muuttunut vuodesta 2006. Kirkossamme on edelleen perinteisellä virkakannalla olevia työntekijöitä ja seurakuntalaisia. Edelleen niin sanotun perinteistä virkakantaa edustava henkilö voi tulla vihityksi kirkkomme papiksi. Kuitenkin on todettava, että kun kirkko teki päätöksen pappisviran avaamisesta naisille, papin virkaan valintaan ja työtehtäviin ei voida soveltaa erilaisia kriteereitä miehille ja naisille. Näin ollen kirkossamme ei voi olla erillisiä vihkimyksiä ja erillisiä paimenia perinteisellä virkakannalla oleville, eikä erilaisia ehtoolliskäytäntöjä eri virkakannalla oleville. Sen sijaan kirkko on velvollinen edistämään kaikkien pappisvirkaan kutsuttujen yhdenvertaista kohtelua ja suojelemaan työntekijöitään syrjinnältä ja huolehtimaan työntekijöiden turvallisuudesta ja terveydestä työssään. Meillä on valitettavaa tutkimustietoa siitä, että kirkossa esiintyy edelleen sukupuoleen kohdistuvaa syrjintää, joskus jopa väkivaltaa. Toistan piispainkokouksen vuonna 2006 ilmaiseman kannan, jonka mukaan naispappeuteen torjuvasti suhtautuvan on edelleen mahdollisuus työskennellä kirkossa, tulla vihityksi papiksi ja nimitetyksi kirkon virkoihin, mutta hänen tulee sitoutua kaikkeen yhteistyöhön kaikkien pappien kanssa. Niinpä täsmennän vielä, että piispainkokouksen tarkoituksena ei ole rajoittaa kenenkään elintilaa kirkossamme virkanäkemyksen perusteella. Sitten vielä edustaja Räsäsen kysymykseen. Kiitos myös siitä kysymyksestä. Edustaja Räsänen siis nostaa esiin kysymyksen siitä, minkälaisia käsitteitä on käytetty kuvattaessa Inkerin kirkon piispan toimittamaa pappisvihkimystä. Edustaja Räsänen viittaa siihen, että Inkerin kirkko on luterilaisen maailmanliiton jäsenkirkko. Luterilaisen maailmanliiton jäsenkirkkojen välillä vallitsee niin sanottu alttarin ja saarnatuolin yhteys. Tämä tarkoittaa, että LMLn jäsenkirkot tunnustavat toistensa papit. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että toisen LMLn jäsenkirkon pappi voisi toimia pappisvirassa Suomen evankelis-luterilaisessa kirkossa hakematta pappisoikeuksia siinä hiippakunnassa, jossa hän aikoo toimia pappina. Kaikkia Inkerin kirkossa ja muissakin LMLn jäsenkirkoissa vihittyjä koskee tämä sama vaatimus, riippumatta siitä, minkä kirkon jäseniä he ovat. Käsitteellä erillisvihkimys on viitattu esimerkiksi edustaja Haverisen esittämään toimintamalliin, jossa järjestettäisiin erillinen vihkimys täällä Suomessa niille vihkimystä hakeville, jotka eivät halua tulla vihityiksi papiksi hiippakunnan yhteisessä pappisvihkimyksessä. Piispainkokous on katsonut, että mainitun kaltaiset vihkimykset, joissa papiksi vihittävät eivät osallistu hiippakunnassa järjestettävään pappisvihkimykseen ja joissa papiksi vihityt eivät toimi oman kirkkomme seurakuntien yhteydessä, vaan erillisissä jumalanpalvelusyhteisöissä toisen kirkon piispan kaitsennassa, eivät edistä kirkon ykseyttä. Siis ongelma on se, että meidän kirkkomme järjestössä toimii pappeja, jotka eivät ole meidän kirkkomme piispojen kaitsennassa. Piispainkokous käsitteli vastaavaa toisessa luterilaisen maailmanliiton jäsenkirkossa toteutettua vihkimystä, jossa papiksi vihitty työskentelee Suomessa. Tämä tapahtui vuonna 2017. Tuolloin piispainkokous totesi, että pappisoikeuksien myöntämisen toisessa LMLn jäsenkirkossa papiksi vihitylle tulee olla yksittäistapaus, jonka toistuminen ei ole hyväksyttävää. Kirkkomme päätöksiä ei tule kiertää hakemalla pappisvihkimystä toisesta luterilaisesta kirkosta ja synnyttämällä samalla jännitteitä luterilaisen kommunion sisällä. Tällaiseen ilmiön siis viitataan silloin, kun jossakin yhteydessä puhutaan epätoivottavista erillisvihkimyksistä. Annan mahdollisuuden kysyjille täsmentäviin
kysymyksiä sen jälkeen laajemmin. Eli edustaja Räsänen, onko hyvä? Kiitos. Ymmärtääkseni Inkerin kirkossa vihityt papit eivät ole mitenkään erityisesti aiheuttaneet ongelmia täällä Suomen puolella. Nyt viime aikoina on kuitenkin julkisuudessa ollut näkemys, jonka mukaan on syntynyt suuri ongelma, valtakunnallinen järjestöjen osalta myös ongelma ja jopa kirkkojen välinen ongelma tässä asiassa. Tämän viikon Kotimaan lehdessä Pasi Hujanen kirjoittaa hyvän artikkelin, suosittelen lukemaan sen. Hän on toiminut parikymmentä vuotta pappina Inkerin kirkossa ja tietää hyvin tuon tilanteen ja varmasti seurannut tätä keskustelua. Hän päättää kirjoituksensa seuraavalla tavalla. Väitän, että Suomen kirkon kannanotot ovat vahingoittaneet Inkerin kirkkoa enemmän kuin pari lähetysjärjestöä ja niihin vihityt papit. Kysynkin, että miltä tämä kuulostaa, onko tällä väitteellä perää? Sopiiko, että tehdään samalla tavalla, otetaan nämä kaikki ja arkkipiispa laittaa muistiin näitä kysymyksiä. Edustaja Niiranen. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos arkkipiispalle hyvästä ja jämäkästä vastauksesta niin minun kysymykseen kuin näihin muihinkin vastaukset. Arkkipiispa toi tuossa edustaja Haverisen kysymykseen antamassa vastauksessa hyvin, sanoisin, jämäkästi ja pontevasti esille sen, että pitää sitoutua siihen, että työskentelee alttarilla papiksi vihityn naisen kanssa. Ja se on hyvä linjaus. Mutta onko tässä olemassa vaara, että meillä on nyt tämmöinen kaksoisstandardi siihen, että vaaditaan sitoutumista työskentelyyn alttarilla naispappeiden vastustajille, mutta sitten niille papeille, jotka toimivat vastoin kirkon yhteisiä sääntöjä ja päätöksiä, niin me emme vaadi mitään sitoumuksia. Me emme pontevasti sano, että nyt pitää noudattaa näitä linjauksia. Mehän tänään kuulimme, että sellaisia ei ole kirkkohallitus laittanut mitään tämmöistä ohjepostia, eikä piispaan kokouspäivän vastoin antaa ymmärtää, että nyt ei rangaista. Niin onko tässä, herra arkkipiispa, olemassa vaara, että meillä on niin kuin ajetaan kahdella rattaalla kaksoisstandardi, riippuen siitä, että mitä pappi tekee? Kiitos. Otetaan vielä edustaja Haverisen täsmennyskysymys ja sitten arkkipiispan vastaus ja jatketaan sitten keskustelua. Edustaja Haverinen. Joo, kiitos arkkipiispalle vastauksesta. Ajattelen, että jos samankaltaista logiikkaa sovellettaisiin tuolla ruokasalin puolella kuin mitä nyt tarjotaan perinteisen virkakannan edustajille, niin siellä voisi hyvin tarjota samaa lihakastiketta vegaaneille ja kasvissyöjille kuin muillekin, ja todeta, että näillä on aivan täysi oikeus syödä yhdessä muiden kanssa. Ja sitten moittia heitä, jos he valittavat nälkää, että siellähän on teillä ruokaa tarjolla ihan samalla tavalla kuin muillekin. No, toki se on yksi mahdollinen ratkaisu, mutta kirkossa on usein ymmärretty ihmisten vakaumuksia ja sitten pyritty ottamaan niitä rakkaudessa huomioon. Ja sen takia kysyn, että eikö olisi aika nyt päivittää vähän noita vuoden 2006 ohjeistuksia ja ottaa tämä todellinen tilanne huomioon siinä, miten toimitaan. Nimittäin jos ei pidetä siitä, että lähetyskentällä vihitään pastoreita myös palvelemaan Suomessa, niin siihen on olemassa hyvin yksinkertainen ratkaisu. Se, että pastoreita aletaan vihkiä myös täällä Suomessa. Joku piispoista ottaa vastuun siitä ja vaikka järjestöjen kesäjuhlilla. Mikä estää, että näin ei voitaisi toimia, koska tarve pastoreille on olemassa. Muuten tämä arkkipiispan vastaus on ymmärrettävissä niin, että arkkipiispa kehottaa perinteisellä virkakannalla olevia irtaantumaan kirkosta ja kysyn, että onko tämä se todellinen viesti, mikä halutaan antaa. Kiitos. Ja sitten arkkipiispan vastauksia näihin. Arvoisa puheenjohtaja, jos sopii, niin aloitan heti tästä edustaja Haverisen esittämästä kysymyksestä. Onko tarkoitus se, että vanhalla virkakannalla olevia ajetaan pois kirkosta? Ei ole. Ja sen halusin myöskin painokkaasti todeta oman edustaja Haveriselle suuntaamani vastauksen lopussa. Piispainkokouksen tarkoituksena ei ole tämä. Sen sijaan tarkoitus on se, että tilanne, joka aiheuttaa tavattomasti hämmennystä, saataisiin selvitettyä.
Ja se on oikeastaan se ainut tarkoitus, minkä takia tähän asiaan tässä on haluttu tarttua. Tässä tuli, nyt en oikein enää muista, mitä tarkalleen kukin kysyi, tein huonoja muistiinpanoja tähän itselleni, mutta totean siis sen, että edustaja Räsänen kysyi, onko pastori Hujasen väitteelle perää siitä, että Suomen luterilaisen kirkon viimeaikaiset kannanotot tai kirkon johdon kannanotot olisivat vaikuttaneet kielteisesti Inkerin kirkon toimintaan. Siihen minulla ei ole ymmärrystä eikä tietoa. Sen tiedän, että monella tapaa myöskin on tullut tietoa siitä, että Inkerin kirkossa on tahoja, jotka ovat kokeneet nämä kyseiset vihkimykset ongelmallisiksi. Sitten edustaja Niiranen kysyi tästä kaksoisstandardista. Tietynlainen déjà vu-kokemus tuli tuossa kuunnellessani edustaja Niirasen kysymystä, koska muistan vastanneeni myös aikaisemmin toteamalla, että kirkon säädöksiä pitää noudattaa. Mutta sitten toisaalta se, missä me olemme tilanteessa liittyen samaa sukupuolta olevien parien vihkimiseen, meidän kirkossamme tuomiokapitulit ovat olleet antamassa sanktioita samaa sukupuolta olevia pareja vihkineille papeille. On todettu, että ne eivät ole estäneet tämän tilanteen etenemistä. Niillä ei ole sitä tehoa, jota varten niitä lainsäädännössä on ajateltu. Ja sen takia piispaan kokous on todennut, että tämä asia ei ratkaise sanktioita jakamalla, vaan täytyy olla toiset keinot. Ja niiden keinojen parissa parhaillaan piispain kokous työskentelee. Ja vielä kerran palaan tuohon edustaja Haverisen kysymykseen. Haluan painottaa sitä, että tässä ei ole tarkoitus lähteä ajamaan ketään pois kirkosta. Sen sijaan ajatus on siitä, että me voisimme hyväksyä sen, että meidän kirkkomme on sitoutunut sellaiseen pappisvirkaan, joka on avoin sekä naisille että miehille, on annettu niin sanottu elintila ja toimintavapaus myöskin vanhalla virkakannalla oleville, mutta kysymys on siitä, että kaikkien pappien tulee kyetä yhteistyöhön kaikkien pappien kanssa. Kysymys on siis käytännön praktisesta, käytännöllisestä yhteistyöstä. Keskustelu jatkuu, edustaja Linnoinen. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät edustajat, miten kirkkohallitus ottaa huomioon vuoden 24 kolehteja koskevassa päätöksessä nykyisen tilanteen, eli sen, että kaksi kirkon lähetysjärjestöä ovat tehneet sopimusrikkomuksen. Kansliapäällikkö Huokuna. Arvoisa puheenjohtaja, vastaan kysymykseen, koska tehtäviini kuuluu valmistella kolehtiasiat. Kirkkohallitus päättää vuosittain keväällä kolehtien määräytymisperusteista ja myös valintakriteereistä. Kirkkokolehtien hakuaika on toukokuun loppuun mennessä. Kolehdesta päätetään lähtökohtaisesti kirkkohallituksen syyskuun täysistunnossa. Kuluvana vuonna, kuten myös vuosi sitten, kolehdit on kuitenkin päätetty kirkkohallituksen virastokollegiossa, sillä täysistunto ei esteellisyyksien vuoksi ole tässä asiassa ollut päätösvaltainen. Kolehtien valmistelusta käytiin keskustelua täysistunnon iltakoulussa elokuussa 2023, ja tällöin myös todettiin tämä päätösvaltaisuusongelma. Kuluvana vuonna asia vietiin virastokollegion päätettäväksi vasta lokakuun 2023 piispaan kokouksen jälkeen, sillä halusimme ensin odottaa, millaisia linjauksia piispaan kokous mahdollisesti tekee kysyjän esiin nostamien lähetysjärjestöjen osalta. Kolehtipäätöksen valmistelun lähtökohtana on ollut se, että voimassa olevista sopimuksista pidetään kiinni. Mikäli sopimustilanne ja järjestöjen status jollakin tavalla muuttuu, silloin on valmius ottaa myös kolehtiasia uudelleen käsiteltäväksi. Lähetyksen perussopimuksen nojalla kaikille kirkon virallisille lähetysjärjestöille myönnetään vähintään yksi kirkkokolehti vuodessa. Vakiintunut käytäntö on ollut se, että sen lisäksi lähetysjärjestöt ovat saaneet vähintään yhden kolehdin myös suosituskolehtien listaan. Tällä hetkellä piispain kokous on pyytänyt selvitystä tai kuulemista kyseisiltä järjestöiltä, joka tarkoittaa sitä, että niiden status tässä mielessä on muuttumaton ja ne on tuolla kolehtilistassa mukana aivan niin kuin sopimus edellyttää. Kirkkohallituksen virastokollegio teki päätöksen vuoden 2024 kolehdesta viime viikon torstaina 2. päivä marraskuuta. Täysistunnon siirto-oikeusaika umpeutuu huomenna ja yleiskirja asiasta lähtee viivytyksestä sen jälkeen. Vastauspuheenvuoro, piispa Joukkonen.
Kiitos puheenjohtaja. Sen verran täydennän, että piispan kokous tosiaan päätti tästä sanktion, niin sanotun sanktiopykälän käyttöönotosta ja ryhtyi sitten selvittämään tätä tilannetta kahden lähetysjärjestön osalta. Sen jälkeen käytiin myöskin keskustelu siitä, että mitä tässä seuraa niin kuin seurakunnille ja lähetysmäärärahoille tänä vuonna. Ja yksimielisyys oli sen keskustelun perusteella siitä, että sopimuksista pidetään kiinni. Eli ne ovat edelleen kirkon sopimusjärjestöjä ja sopijajärjestöjä, ja niille seurakunnat voivat niin halutessaan myöntää määrärahoja. Tietysti jos sitten tämä sopimusjärjestöstatus muuttuu ja se otetaan pois, niin tilanne muuttuu sitten toiseksi. Mutta nyt on näin. Edustaja Ari Löytty. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin haluan todeta, että on todella asiatonta rinnastaa pyhä ehtoollinen lihakastikkeeseen, jos oikein ymmärsin Haverisen rinnastuksen. Sleyn ja kansanlähetyksen kanssa on aloitettu nämä kuulemismenettelyt erillisvihkimisten osalta, mutta itse ongelma on ollut olemassa jo vuosikymmenien ajan, aivan kuten Haverinenkin kysymyksessään totesi. On selvää, että virkakäsitykseen liittyvä ongelma on syvempi ja laajempi kuin mitä on haluttu ymmärtää. Yhteinen ehtoollispöytä on evankelis-luterilaisen kirkon teologian ytimessä, mutta surukseni edes kaikki kirkolliskokousedustajat eivät siihen kykene osallistumaan. Haluaisinkin kysyä piispoilta, että miksi tämä epäkohta on saanut olla ratkaisematta tähän saakka, ja miksi näiden yhteisestä virkakäsityksestä poikkeavien lähetysjärjestöjen toimintaa puututaan kunnolla vasta nyt viimeisimpien Inkerin kirkosta haettujen erillisvihkimysten kohdalla. Ymmärtääkseni oman tunnon vapaus koskee kuitenkin vain yksilöitä, ei organisaatioita. Vastauspuheenvuoro edustaja Haverinen. Kiitos puheenjohtaja. Semmoinen tulkinta. Tarkennus, että en verrannut ehtoollista lihakastiketta, vaan vertasin kahta vakaumusta, eli vertasin vegaaneja ja kasvissyöjiä perinteisen virkakannan edustajiin. Kiitos. Edustaja Korovainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä kirkolliskokous. Kiitos arkkipiispalle selkeästä ja eri teologisia katsontakantoja kunnioittavasta puheenvuorosta. Ja kiitos myös piispan kokoukselle siitä, että selkeisiin sopimusrikkomuksiin puututaan ja syrjinnälle ei jätetä tässä asiassa tilaa. Kirkossamme pappisnaiset joutuvat yhä säännöllisesti kokemaan kyseenalaistamista ja ulossulkemista kyseessä olevien järjestöjen toiminnassa mukana olevien seurakuntalaisten taholta. Olen todella pahoillani, että kaikkien naispuolisten pappien puolesta siitä, että he joutuvat tällaista keskustelua kuuntelemaan vielä 37 vuotta kirkolliskokouksen yhteisen päätöksen jälkeen. Haluaisin tiedustella tässä samassa yhteydessä, että tämä käsittely menee nyt ajallisesti aika jännittävästi päällekkäin tulevan kirkolliskokouksen vaalien kanssa, ja onko tätä huomioitu asian käsittelyssä jollain tavalla? Edustaja Auvinen. Arvoisa puheenjohtaja, tässäkin on monta kertaa puheenvuorossa ilmaistu, miten kaksi järjestöä ovat rikkoneet sopimusta. Nyt kuitenkin toivoisin, että todettaisiin, että piispain kokouksen mielestä ovat rikkoneet sopimusta. Tässä on kuitenkin kaksi sopimuskumppania, ja ennen kuin voidaan puhua objektiivisesti sopimusrikkomuksesta, tarvittaisiin varmaankin objektiivinen arvioija siihen, eikä vain niitä toinen osapuoli toteaa näin tapahtuneen. Nimittäin kyse on kahdesta sopimuksen kohdasta. Toinen se, jossa todetaan, että merkittävistä lähetystyöhön liittyvistä muutoksista tulee ilmoittaa, ja toinen se, että ei saa aiheuttaa vahinkoa yhteistyökirkoille. Ja nyt kun siinä ensimmäisessä kohdassa esimerkkeinä merkittävistä muutoksista kerrotaan vaikkapa uuden työalueen avaaminen tai uuden yhteistyösopimuksen aloittaminen, niin ainakaan me emme voineet ymmärtää, että tämä yksittäinen pappisvihkimys olisi sellainen asia, joka on merkittävä suuri muutos. Kun näitä pappisvihkimyksiä on ollut jo vuosikymmenien aikana useampia, ja meidän yhden vihittävän kohdalta tämä oli pieni yksityiskohta suuremmassa muutoksessa, josta ilmoitettiin hyvinkin yksityiskohtaisesti ja hyvissä ajoin jo tuossa kevään puolella. Ja toisaalta se, että on aiheutettu vahinkoa Inkerin kirkolle tässä tapauksessa, niin taaskin me emme voineet aavistaa, minkälainen keskustelu tästä syntyy. Ja nimenomaan ne äänenpainot määrätyissä keskustelupuheenvuorossa täällä Suomessa ovat varmaan ennen kaikkea aiheuttaneet vahinkoa, varsinkin silloin, jos ruvetaan puhumaan putinismista ja tällaisista asioista tämän vihkimyksen yhteydessä. Eli me emme etukäteen voineet tietää, mitä tästä seuraa. Sitten kaksi vielä yksityiskohtaa.
on pyydetty selvitystä asioista marraskuun loppuun mennessä. Ihan konkreettinen kysymys, onko tulossa joku jotut kysymykset meille järjestöille, joihin me vastaamme. Me ainakin emme tiedä oikein, mitä meiltä nyt odotetaan. Ja kolmatta kysymystä ne erinäköjä 2 minuuttia. Kiitos. Vastauspuheenvuoro, piispa Joukkonen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tähän edustaja Auvisen kysymykseen, niin piispain kokous on todella päättänyt, että, tai tehnyt päätöksen, että sopimusrikkomus on tapahtunut. Että se ei ole mielipidekysymys, vaan se on piispain kokouksen päätös. Ja siitä on seurannut selvityspyyntö, nyt odotetaan sitten selvityksiä ja katsotaan, että minkälaisia seurauksia sillä on vai onko. Mutta nyt odotetaan lähinnä korjaustoimenpiteitä. Tästä on kysymys piispain kokouksen päätöksessä. Edustaja Räsänen. Arvoisa puheenjohtaja, tässä julkisessa keskustelussa ainakin on ollut hyvin paljon tämmöistä disinformaatiota, ja toivoisin, että tähän asiaan vielä paneuduttaisiin, koska lähetysjärjestöjen puolella on se näkemys, että ei ole tapahtunut sopimusrikkomusta. Ja tämä pitäisi nyt ensin selvitellä, että onko faktat samat sitten puolin ja toisin. Ja toivoisin, että tässä tapauksessa järjestöt ovat syyttömiä, kunnes toisin osoitetaan. Edustaja Kemppainen, J. Arvoisa puheenjohtaja, muistelen nyt vähän vanhoja. Tämähän vaatii kunnon selvitystä nyt ja sopimista herätysliikejärjestöjen kanssa. Arkkipiispa Jukka Paarma herätysliikkeiden kanssa 4.3.2009 teki yhteisen tahdon ilmaisun. Joku saattaa muistaa, että 7 kohtaa. Kannattaisi ehkä käydä näitä keskusteluita pelisäännöistä uudelleen. Siellähän sanotaan 3. Haluamme yhdessä toimia sen puolesta, että ketään ei syrjitä kirkossa hänen sukupuolensa, vakaumuksensa tai virkanäkemyksensä tähden. Ja vetoamme seurakuntalaisen, että erilaista näkemystä huolimatta pysymme ja toimimme yhdessä samassa kirkossa. Onko sille enää mahdollista? Jos ei ole, niin sitten tehdään johtopäätöksiä. Mutta Paarman ja herätysliikejohtajien yhteinen kannanotto, jotka muutkin piispat silloin hyväksyivät, siihen kannattaisi palata ja onko mahdollista tällaiseen enää. Edustaja Kotiaho. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Kiitos arkkipiispalle erinomaisen selkeistä ja niin kuin Niiranen tuolla sanoi, jämäkistä vastauksista. Näin pitää vastatakin asioihin ja tehdä asiat selkeiksi, koska muun muassa se, että kenen kanssa voi tehdä töitä, niin sehän tuli aivan selkeästi tuossa esille. Ja jos ei sitten jonkun kanssa voi tehdä, niin sehän on työstä kieltäytyminen ja sillä on omat seurauksensa. Ja kahdesti kun kieltäytyy, niin sillä pitäisi olla vielä jyrkemmät seuraukset. No sitten taas tämä Inkerin kirkon tekemiset tutkintaprosessihan siinä vasta on käynnissä. Ollaan piispain kokous jotakin päättänyt, haluaa kuulla. Ja sitten se on prosessi, johon nyt media on puuttunut, nehän puuttuu kaiken näköisiin asioihin liiankin herkästi. Ja toisaalta sitten voidaan tietysti kysyä, että viime viikolla käytiin keskustelua siitä, että vai oliko se tällä viikolla, että mitä jäätelöä täällä voi ostaa, kun jotkut monikansalliset yhtiöt, jotka omistavat suomalaiset jäätelötehtaat, niin toimivat Venäjällä. Ja ymmärtääkseni Inkerin kirkko toimii Venäjällä. Ja sinne syydetään rahaa. Miksi? Eikö se ole yhtä paha juttu kuin ostaa väärän merkistä jäätelöä? Edustaja Palm. Arvoisa puheenjohtaja, edustaja Kotiaho, liityn niiltä osin, kun hän kiitti arkkipiispaa selvistä vastauksista. Ja samalla tekee mieli kiittää koko kokousväkeä kiihkottomasta hyvästä keskustelusta. Yhteen asiaan vaan haluaisin kiinnittää huomiota. Ymmärtääkseni arkkipiispan vastauksen pääargumentti sen puolesta, minkä takia tätä vihkimysongelmaa jo sanktioon saatu ratkaistua, on se, että sanktiot eivät ole tehonneet. Ja nythän näyttää siltä, että tämä virkakysymysongelma on myös jatkunut 40 vuotta, eikä sitäkään ole sanktioon saatu selvitetyksi. Voitaisiko jo miettiä, että jotain muita toimenpiteitä voisi olla ehkä sitten takataskussa? Edustaja Auvinen.
herra puheenjohtaja, otin vielä tämän toisen puheenvuoron, kun äsken aika loppui kesken. Ja vielä uudistan sen kysymyksen, että onko näille kahdelle järjestölle tulossa piispain kokoukselta joku selkeä selvityspyyntö, vai me ollaan nyt vähän ainakin ihmeissämme, että mitä meiltä odotetaan marraskuun loppuun mennessä, kun ymmärtääksemme pitkälti ohjauskeskustelussa on asiat puhuttu ja ne on selvitetty. Eli odotamme selvityspyyntöä, onko sellainen tulossa vai ei. Että on meille erikoinen tilanne. Ja sitten vielä tuohon piispa Jolkkosen toteamukseen siitä, joka on erittäin hyvä toteamus, että niin kauan kun ei ole toisin päätetty, niin nämä kaksi järjestöä edelleen ovat kirkon lähetysjärjestöjä ja niiden kanssa voidaan tehdä sopimuksia. Mutta sitten piispa Jolkkonen totesi, että sitten tilanne muuttuu, jos tämä lähetysjärjestöasema menee ja varmasti muuttuu, mutta lienee kuitenkin niin, että seurakunnat sinänsä ovat vapaita tekemään sopimuksia myöskin niiden järjestöjen kanssa, jotka eivät ole kirkon niin sanottuja virallisia lähetysjärjestöjä. Ymmärtääkseni noin 20% seurakunnista on lähetystyön liittyviä sopimuksia, muun muassa MAFin, Wycliffen ja vastaavien järjestöjen kanssa, joilla ei ole kirkon virallista lähetysjärjestön asemaa. Kiitos. Annan seuraavan puheenvuoron arkkipiispa Huomalle. Se on todennäköisemmin vastauspuheenvuoro tähän kysymykseen. Ja kun katson kelloa, toivon edustajia, joilla on vielä halu ottaa osaa tähän keskusteluun varaamaan puheenvuoron, niin teen sitten ratkaisun, että millä tavalla istuntoa jatketaan tai miten se päätetään. Että nähdään hiukan, kuinka paljon meillä on vielä keskustelun tai kysymysten tarvetta. Eli pyydän varaamaan puheenvuoroja, jos vielä on halu laajemmin jatkaa tätä keskustelua. Arkkipiispa Huoma, vastaus näihin edustaja Auvisen kysymyksiin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kirkolliskokousedustajat, edustaja Auvisen kysymykseen totean vain, että kyllä minusta nyt on lähtenyt kuitenkin kirkkohallituksesta ja piispain kokoukselta kirje molemmille järjestöille, jossa ymmärtääkseni on riittävästi ohjeet siitä, millä tavalla tähän marraskuun loppuun mennessä odotamme vastausta. Kysymys tuli myöskin siitä, että minkä takia juuri nyt, mitä tässä erityistä on tapahtunut. No ehkä voisin todeta montakin yksityiskohtaa tässä kiinnittää huomiota, mutta omasta näkökulmastani totean vain sen, että kaiken aikaa siis meidän virallisilla lähetysjärjestöillä on työntekijöinään muussa kirkossa vihittyjä pappeja, jotka eivät ole siis oman kirkkomme piispojen kaitsennassa. Ja tässä yksinomaan on sellainen kysymys, joka herättää kysymyksen siitä, että mitä tällä haetaan ja miksi näitä pappisvihkimyksiä on haettu. Ja tämä on ikään kuin yksi näistä kaitsenallinen kysymys, sellainen ongelma. Inkerin kirkon piispa ei voi käytännössä kaitsea Suomessa toimivia pappeja. Ja sitten vielä edustaja Kemppainen muisteli arkkipiispa Parman aikana tehtyä tahdonilmaisua herätysliikkeiden kanssa. Ja muistan myöskin sen lukeneeni ja olen samaa mieltä, että juuri tällä tavalla on etsittävä yhteyttä herätysliikkeiden kanssa. Vain muutama päivä ennen 3. päivää syyskuuta. Meillä oli herätysliikkeen johtajien kanssa tapaaminen kirkon talossa Etelärannassa. Se oli erittäin hyvähenkinen. Kävimme keskustelua monista tärkeistä asioista. Puhumme Raamatun tulkinnasta ja tällaista keskustelua ainakin itse haluan edelleen pitää yllä. Ja kuten totesin aikaisemminkin, niin mitään tarkoitusta piispain kokouksella ei ole näyttää kenellekään kirkosta ovea, koska sellaista mahdollisuutta meidän kirkkolakimmekaan ei tunne. Mutta se, mitä tässä toivotaan ja mitä tässä haetaan, on se, että saataisiin riittävä selkeys tähän nykyiseen tilanteeseen, jossa yksi polttava kysymys on se, minkä kirkon palveluksessa ovat meidän virallisen lähetysjärjestömme papit, jotka eivät ole vihittyjä Suomessa. Edustaja Ansaharju. Hyvä puheenjohtaja. Tällainen ruohonjuuritason näkemys tähän asiaan, josta nyt on paljon keskusteltu. Olen paljon tekemisissä Inkerin kirkon seurakuntien ja niiden Inkerin kirkon jäsenten kanssa jatkuvasti. Ja olen ollut noin 30 vuotta ja voin sanoa tuntevani jonkin verran niitä olosuhteita siellä. Venäläiset, mukaan lukien Inkerin kirkon jäsenet, ovat valtavan ennennäkemättömän propagandan vaikutuksen alaisena nyt. He kärsivät tästä Putinin Unkarin seikkailusta, voi sanoa ehkä enemmän kuin unkarilaiset, ukrainalaiset. Joten
Olisi hyvä huomioida se, että Inkerin kirkolla, jolla on valtava työvoimapula, he tarvitsevat työvoimaa myöskin juuri tällä hetkellä, jolloin kamppailevat ennennäkemättömissä vaikeuksissa. Herätysliikkeet ovat Inkerin kirkon kanssa tehneet työtä pitkään ja ovat oleellinen osa sitä Inkerin kirkon työvoimaa. Ja siksi tuntuu nyt pahalta, kun vähän niin kuin tuntuu ja näyttää siltä, että aivan tahallaan lyödään herätysliikkeitä niin kuin vyön alle tässä kysymyksessä. Toivottavasti olen tässä suhteessa ymmärtänyt asian väärin. Kiitän arkkipiispaa näistä selkeistä vastauksista kyllä. Olen itse myöskin vihitty Inkerin kirkon diakoniksi 3 vuotta sitten. Enkä, 2 minuuttia täyttyy. Enkä ollenkaan tunne, että olisin siinä rikkonut Suomen kirkon jotakin sääntöjä vastaan. Vastauspuheenvuoro, edustaja Sitting. Haluan huomauttaa, että Ukrainassa tällä hetkellä ihmisiä kuolee siksi, että Venäjä on aloittanut hyökkäyssodan. Ja pidän ehkä hieman mauttomana jollain tavalla viitata, että Inkerin kirkon kokema painostus tai propaganda on pahempaa kuin se, että ihmiset todella menettävät elämänsä tällä hetkellä Ukrainassa. Joo. Pyytääkö edustaja Ansaari vastaus? Pyydä vastauspuheenvuoro, niin rep-nappi. Tarkoitan tällä sanomallani sitä, että siellä venäläisiä nuoria miehiä, myöskin Inkerin kirkon jäseniä, pakko värvätään sinne Ukrainan sotaan tykin ruuaksi ja moniin muihinkin tehtäviin. He joutuvat siellä pakenemaan henkensä edestä, että kyllä siellä ihan riittävästi vaikeuksia on. Kyllä varmaan Ukrainassa ihmiset ovat suuressa hädässä, en vähättele sitä. Edustaja Puhalainen. Kiitos puheenjohtaja. Vain yksi ajatus tässä varsin mielenkiintoisesta, monia näkökulmia esille tuodesta ja itsellenikin uusia niin kuin kysymyksiin valastusta tuoneista vastauksista, joita tässä arkkipiispalta saatiin. Siinä arkkipiispan vastauksessa vain niin kuin kolahti tai se herätti yhden kysymyksen mielessäni, kun hän mainitsi siinä jossain yhteydessä, että piispa työskentelee, kun oli puhe näistä sanktioista, niin näiden sanktioiden kanssa, tai sitten tulkitsi väärin sen vastauksen. Tuli vaan mieleeni, että kirkkolaki 7 luku 4 pykälähän sanoo, mitkä nämä sanktiot on, ellei toimita kirkon järjestyksen ja opin mukaisesti. Enkä nyt oikein ehkä usko, että siellä ollaan lakimuutosta suunnittelemassa, mutta eikö voisi ihan puhtaasti toimia tämän pykälän mukaisesti? No niin, en näe enää lisää puheenvuoroja. Katson, että kyselytunti on tältä erää päättynyt. Ennen kuin päätämme istunnon, totean, että seuraava täysistunto on huomenna kello 10. Ja aivan näillä hetkillä portaaliin tulee asialista, jossa on siis talousvaliokunnan talousarviomietintö, lakivaliokunnan 2 mietintöä kirkkojärjestyksen muuttamisesta ja kirkkolain muuttamisesta ja puheenjohtajien neuvoston ilmoitukset. Eli nämä pistetään pöydälle huomiseen täysistuntoon, joka on kello 10. Tämä täysistunto on päättynyt. Onko ilmoituksia? Edustaja Tähtinen.